Moi vaan kaikille. Hi everybody. Hei alla saman. Tervetuloa seuraamaan Brunswick Bornmaster Open 2024 kilpailua, sen 14 erää vai 15 erää perjantaina. Ja tilanteet ja tapahtumat täällä ovat värikkäitä. On iloisia, on surullisia henkilöitä. Tulostaso on odotetunlainen. Pitkä päivä. Pitkä päivähän tää on, mutta kyllähän tää on kiva katsoa, hienoa keilailua. Ja huomiselle jää vielä joitain karsintaeriä. Ja tänään on tämä karsintaerä ja tämän jälkeenkin on vielä finaali, pikkufinaali. Näin joo. 2.50 ekstra ja kyllä. Yritetään tänään saada se ihan niin sanotusti linjoillekin, joo. Mikä eilen epäonnistui. Näin. Ja meillä on apuna tässä kaksi ammattikeilaajaa, Osku Palermaa, Pasi Uotila. Joo, toinen niistä oli tuolla radalla tuossa edellisellä erällä. Hän kävi aistimassa ilmapiiriä. Joo. Ja hänen kelistään tai pelistään voidaan mainita se, että 2.59 viimeiseen. Miten se muuten meni mielestäsi, Osku, ja tervetuloa molemmille lähetyksiin. Ulkona on hieno sää. Olette niin sanotusti kuvassa, niin muuta kuin mukavaa. Terve, terve. Terve vaan, joo. Ja tässähän meillä on nyt edessä viime erän jälkeiset tilanteet ja taas voidaan vähän spekuloida, että mitä ne rajat olisi. Mutta ei siihen hirveästi mitään muutoksia tullut niin kuin niihin ennusteisiin äskeiseen erän jälkeen. Et ne meni niitä samoja tahteja, mitä ehkä ennustettiinkin. Ei tullut jo, että siinä Viljami heitti hieno tuloksen, mutta isoja tuloksia ei tullut yhtä paljon kuin aikaisemmin, mutta tuli sitten taas noita vähän rajan yläpuolen tuloksia. Taisiko tulla viisi uutta kaveria siitä, mitä me viimeksi puhuttiin, 7-3. Ehkä toi niin kuin silmille hyppää toi, että noin Hilokosken Karo ja Ylijoen Samun 14-21, niin ne näyttäisi kyllä mun mielestä nyt, kun on sijoilla 7-8, niin riittävän sinne 16 sakkiin, että voisiko se olla lähellä jotain Teemu Putkisto 14-13 10 sija tai Joona Siehkinen 14-10 11 sija. Kyllä. Tuosta helposti voi olla, että ei tule ketään jossain erässä. Kyllä, ja jos mietitään, että on 10:ntenä nyt ja 3 erää, niin siitähän saisi mennä tasaisella tahdilla 2 per erä. Ei täällä ole kuin yksi erä, missä on tullut 3-14. Niin ehkä sitä faktaa peilaten, niin Putkisto Teemu 14-30 tai 13, niin tulee riittämään sinne. Spekulaatiota. Miltä se oli tuntui siellä radalla? No, vähän kosteelta. Tuntui, että pallot kääntyi snadisti aikaisemmin ja sitten se tuntui, että pallot tuntui senkin takia sitten vähän vähemmän perällä. Mutta siis samoissa tuloksissa mennään, että pikku marginaalista puhutaan. Että yleensä siinä käynään, kun monesti öljytään, että ne rupeaa vähän aikaisemmin kääntymään ja siltä se tuntui ainakin omissa käsissä ja siinä kun katteli ympäriinsä. Mutta tulokset pysyivät aika lailla samalla käsikirjoituksella mennyt tässä erästä toiseen nyt pari päivää. Ja olisiko itse asiassa, vaikka tuolla oli aamullakin 4 astetta pakkasta, niin mun mielestä se tuntui yllättävän kosteelta se lumi. Eli kyllä, sitä kautta tänne on voinut tulla halliin kosteutta vähän ehkä eilistä enemmän. Täällä on myös sitten katsojakin jonkun verran enemmän. Joka tuo aina jo lämpötilan nousua ja kosteutta. Että se pikkuhommia ne vaikuttaa ajan kanssa enemmän ja enemmän. Mites, kenen kanssa sä vedit siinä rataparilla? Mä olin siinä tuupparina, Santun kanssa olin parina. Heiteltiin siinä vähän sinne tänne. Ja puhutteko Santun kanssa mitä kaikkea? Oliko Santtu millä mielellä? Aika samalta tuntui, että hän oli vähän kevyemmässä palloissa, siis ei niin vahvassa palloissa aikaisemmin joku tähän mennessä, mutta ei se suuri ole se ero. Se jotkut tulee ihan kädestäkin ne muutokset sitten vaan pelkästään. Oliko Santulla muuten tuohon vielä, niin menikö 3 kertaa yhdestä keilasta ohi?
Se voi olla. Ainakin siinä ekaan tuli se seiskasta ja sitten missä oli vähän muutama niin, koska täällä. Kun Santuhan jäi noin 30 pinnaa tai allekin siitä, jos mietitään niitä erien 12-14 kiintiöpaikkaa, missä nyt näyttää aika hyvältä, että toi Martti Larsen 13-6-7 riittänee, niin se olisi vaan paikkaamalla Santu ne kolme yhtä, niin mennyt jo finaaliin. Se on tosi hyvä opetus just siitä, että kaikki kunnolla vaan, että ei se koskaan ei tiedä mitenkään. Santullahan oli se 13-50 teille, se taisi olla siinä ekassa erässä. Joo, on sillä eri niin on ja blokkiin. Se 13-55 mitä heitti, niin se ei taida mennä niissä kiintiöpaikoissa. Ja siinähän lopetus oli vielä 164, että aivan. Lähellä on ollut, mutta nyt näyttäisi, että on vielä vähän vajaaksi jäänyt. Kyllä. Okay, guys, can you say some words in English also? Let's do a little summary. So we're just starting squad 15, I believe. Yes, there's two more tomorrow. The extra spots for the final, from now on, there's no such thing. So from now on, you have to be on top 38. And previous squad, we had five more guys that we believe went past Scott's score. So we are going to say about 13. 73, 76, somewhere there. Yeah, those are 26th and 27th. That's and then we're going a good guess that either of those score is going to be the cut number. This previous squad we had William Berggren shooting 230 over, but other than that, no 1400s. Like in the previous squad before that, we had three people do that. But we did have those 1380s, 90s, four of those. So interesting to see, but I'm gonna go with 14-15 or 14 is good going past 10th place because there's only three squads to go. Yes, to a squad, but somewhere over there for top 16, which gets you out of the Saturday night and straight to Sunday's finals. I believe there's gonna be a cold night. It could make tomorrow morning's, or not morning, 10 o'clock squad quite playable. Yeah, quite often the lanes are colder, and the, if the air is colder, normally that happens with the scoring pace. And that not that too many people over here in the morning. People are coming in maybe after noon or something. Exactly, yeah, the stands so are you also might be able to start strong and make higher scores. But well, that's normally the case. If it's that's the case this time, maybe not, but let's get back to the action, because they've already probably bowled for 4 or 5 frames. Yeah. Okay, thank you guys. Welcome to the stadium back. Stadium back, okay. Siinä näinhän taas vähän selkä stadionille. Joo, kyllä. Mutta nyt meidän korvissa naureskellaan kovaa vauhtia tässä näin. Joo. Näin. Joo. Tässä hypättiin radoille 17-20 ja katsotaan tuossa Andres Grip on aloittanut 4 alusta. Kyllä. Se on tehnyt tommosia X-iä tuolla. X-ät tuolla tarkoittaa hyvää kyllä. Ei suinkaan hylättyä eikä muuta, vaan se on ihan kaatopeliä se. Ja tosiaan siinä aika hyvän alustuksen ammattilaiset meille kertoi. Tosiaan tuolla puhuivat siitä top 16 ja totta kai meitä kiinnostaa siellä sitten suomalaisten sijoitukset ja varsinkin rajalla, jossa on Karo Hilokoski, Samu Ylijoki 14-21 tuloksilla, niin kyllähän heillä aika hyvältä näyttää, koska noita 14 tuloksia ei tule niin vaan tosta noin helposti. Ja 14 tulos sehän tarkoittaa 3 sarjaan 700 ja 2-3-3 keskiarvoa, eli siitä helpolla matematiikalla, kuten ollaan puhuttu, niin aloitat 200, niin sun on pakko tehdä 260 niin kuin seuraavaan, jotta 2 sarjan jälkeen olisi tasoissa siinä keskiarvossa, mutta sen nämä kaikki tietää tuohon kisaan lähtiessään, että onnistua pitää tässä yhdessä Euroopan. Ja kyllä käyttäisin ilmaisua, että tämä on Euroopan arvostetuin kilpailu kuitenkin. Jossain me ollaan onnistettu siinä kohtaa, mutta nyt jos mietitään sitä, että ketä kaikki täällä radoilla on, niin nyt meillä on uusiakin pelaajia. Niin, sä kerroit, että siellä on jonkun verran niin sanottuja ensikertalaisia, eli ensimmäistä suoritusta tekemässä
Pystytkö sinä muistamaan yhtään missä päin niitä oli? No heti tässä alkuun, niin tuossa radalla 4 on tuommoinen Kimmo Lehtonen. Kimmo Lehtonen. Ootko kuullut nimen? Mä nimen kuulu. Eikö se kaveri, kun lähtee soutamaan? Joo, saattaa Tallinnaan lähtee soutamaan, joo, kyllä. Joo. Tuota, Kimmollahan oli silleen niin, että Kimmolla piti olla ensimmäinen erä jo eilen, joo, mutta unohti pallot omaan halliin. Eihän sitä nyt voi muistaa, että jos mä keilaamaan lähden, niin mä otan pallot mukaan. Joo, toki tätä on tapahtunut muillekin, en tunnusta. Mutta tosiaan Kimmo Lehtonen, erittäin meritoitunut keilaaja, yrittäjä ynnä muuta, ollut myös tämän kisan isäntä ennen kuin Bowling Oy alkoi sitä vetämään. Ja Kimmo nosti sen oikeastaan aikoinaan kunnolla jaloilleen, kun se oli jo hiukan hiipumassa ja nyt on erittäin arvostettu ja hyvin järjestetty kilpailu täällä Helsingin talissa. Ja tässä kohtaa mainitsen taas siitä, että jos hämmästytte tai luette noita tulosluetteloja ja vähän outoja nimiä siellä, nuoriakin näkyy radoilla, niin ovat perehtymässä, tutustumassa pääsiäisenä täällä keilattavaan juniorin EM-kisa paikkaan. Sitten tuossa radalla 2. Nyt heittovuoroon on tulossa tuommoinen Joki sukunimellä oleva, mutta ruotsalainen Alex. Alex, joo. Eikö hän heittänyt aika hyvin aiemmin tuolla Tukholman puolella? Eikö se ole? Aivan. Alex Joki voitti AIK-turnauksen. Totta, sen takia nimi tuoreessa mielessä. Ja saattaa olla ehkä jonkunnäköistä hakua täälläkin finaaliin. Kyllä, totta kai tuommoinen, mikä tämä on, motivaatio on varmasti ihan tapissaan, kun sä oot voittanut ison kisan vajaa viikko sitten. Meidän kannalta valitettavaa oli se, että finaalivastuus hänellä oli Luukas Väänänen. Ja Luukas Väänänen joutui tämän yhden finaalisarjan jälkeen poistumaan radalta hävinneenä, vaikka sanon sen, ja voi olla, että siitä saan vähän sanomistakin, mutta sen päivän paras keilaaja oli Luukas Väänänen. Kilpailu voitti Alex Joki. Kyllä. Ja nyt itse asiassa Kevin Melin, joka heittää tässä kolmosradalla, niin on kans ensikertalaisia Ballmasterissa vuonna 2024. William Svensson, front 7. Mitäs radalla me mennään? Mennään seuraavalle rataparille tuossa. Itse asiassa siellä on muita, itse asiassa, ei. Katsotaan myöhässä asioita. Rata 20 näkyy, siellä on William Svenssonilla 7 kaaren jono. Rata 20. Juu, ja meillä on tässä itse asiassa Davolio radalla ei ole vielä heittämässä. Sielläkin on 6 jono Davoliolla. Kun siellä heitettiin juuri Svensson. Joo. Siellä on 7 kaatoa alussa. Ja sitten Palermaan klaani tuossa vieressä tekee jonkunnäköisiä käsiliikkeitä. Joo. Siellä Emma Palerma on osallistumassa myös tähän kilpailuun, keilaa tuolla loppupäässä Luukas Väänäsen kanssa, mutta peli ja kisa ei ole alkanut ollenkaan hänen haluamaan tavalla todennäköisesti, kun siellä on kovin paljon tullut tyhjiä 3-5 ruutua. Mut tässä kun odotellaan William Svenssonin heittoa, itse asiassa täällä alkuvaiheessa saiko Tavo oli jo 7. Ei ole vielä heittänyt. Ei ole heittänyt vielä. Niin, ketä meitä tässä erässä on niin sanotusti ensikertalaisia, niin käydään nopeasti nimilista läpi. Niin Wilmer Wanström, suomalainen, ja Kevin Melinistä me puhuttiinkin tuossa. Alessandro Usai, Robin Lilja, Nicole Larisse, Mika Kubek, Tommi Markkanen, Panu Varis-Valtteri, Verronen Vallo ja Ulari Lees, Joonas Dons, Alex Joki.
Mika Kulbergissa teidän täytyy muistaa järjestäneen, että hän on nainen. Kyllä. IHC:ssä se ei ollut heti muistissa, että 8 tasoitusta tulee hänelle. Kimmo Lehtonen, Hanna Engberg ja Ruta Kyliskin. Ja nyt tuossa radalla 19 tulee juurikin heittämään William Svensson ja pyytäisin teitä seuraamaan. Katsokaa hänen heittotyyliään ja tapansa. Se on vähän erilainen kuin muilla. Katsokaa ensin, niin sitten voidaan todeta jotakin, että se on ei niin perinteinen tapa suorittaa keilailua. Ja sieltä William Svensson heiluri, vauhdin pituus, tämmöisiä asioita, kiinnittäkää huomioon. Hän ovelasti vie pallon taakse ja sitten niin kuin pudottaa sen tuolla pakaran takana ja sitten samaan aikaan toisaalla eli Erik Davolio väärällä radalla otetaan 7. Siinä yrittää 7. kaatoa. Hän on myös tällainen niin sanottu kahden käden keilaaja. No, 10 siitä jäi. Ja vähän hän näyttää kädellään, että pallolinja ei ollut hänelle mieleinen. Mutta joo, tää on niitä eriä, missä on, tulee vielä niin kuin monta uutta, mutta huomiselta kun kattelin tuossa noin, niin siellä ei hirveän montaa uutta pelaajaa enää tule. Onkohan meillä 6 kappaletta kokonaisuudessaan pitäisi huomenna enää tulla lisää. Tuossa radalla 8 Klan seuran pelipaita päällä Peter Hellström. Hänet ehkä pidempiaikaiset seuraajat muistavat 300 hehtaarin voittajana aikoinaan 20 000 euroa. Liikkurahan. Joo. Ja hänellä alkanut kilpailu hienosti tässä vaiheessa. On 4 kaatoa paikkoja, trippla. Ja tässähän nyt ihan selkeästi taas tämä peli tulostaso näyttää olevan sitä, mitä niin usein näissä aiemmissa sarjoissa. Ensimmäiseen 1-2 sarjaan tehdään aivan järjettömän isoja tuloksia. Totta kai, kun saadaan hyvä pelipaikka, mutta sitten kun tulee ne radanvaihdot, niin sitten aika näyttää, mihin ne lopulliset tulokset sitten asettuvat. Rada 15-16, Walter Verronen. Vallan upea aloitus, pelkkiä kaatoja. Eli 8. kaatoa lähtee hetken kuluttua yrittämään. Cecilia Dam heittää ensiksi tuolla radalla. 16 ja sitten tulee Walter Verronen yrittämään. Ja heidän vasemmalla puolellaan TKK-paita päällä Jarno Lahti, keilaaja, joka tänään teki 300 ja on mukana siinä 300 finaalissa. Se on sitten sunnuntaina myöhemmin. Tämä aloitus ei ainakaan ihan vielä lähentele sitä 300. No, tuota ajatusta en kyllä pysty mitenkään riitauttamaan. Hänen maksimiinsa tähän sarjaan on 194. Ja äsken puhuttiin siitä, kun vedät 190, niin sä 200 sen, niin sä oot jo 30 pinnan jäljissä. No niin, ja Walter Verrosen heittoa sitten odottelemaan ja hän tulee hetken päästä tuohon radalle. 16 siinä Oulun palloseuraa edustava keilaaja. Oulun palloseura, joka oli myös liigassa, mutta nyt tälle kaudelle tai viime kaudella putosi sieltä, mutta aktiivisia keilaajia ovat kyllä ja siellä on hyvää kilpakeilailu toimintaa siellä suunnalla. Ei sitten. 7 sinne ei. Jäi ja ehkä meidän vähän maaginen kamera piti taas. Niin, se on se kamerakipsi. Se tulee hyvin helposti ja Walterhan
hiukan ehkä jäykähtyä tuo heitto, mutta se on aivan sama, onko se jäykkää tai notkeata, kun sä teet sen aina samalla tavalla. Toistolaji edelleenkin ja tarkkuus. Siinä on myös mielenkiintoinen sitten tuossa radan 16 ylempi pelaaja Alessandro Usai. Siellä on kaksi paikkaamatonta reikää, yksi paikattu reikä ja sitten neljän kaadon jono. Eli siitä kyllä pääsee vielä 2-2-7, jos vaan saisi sarjan loppuun asti kaatoja tehtyä. Voitaiskohan me katsoa rata? Hypätään vähän tuonne taemmas katsomaan toiseen päähän. Joo. Siellä itse asiassa äsken mainittu Luukas Väänänen, joka on keilannut tässä kisassa jo 1399 pistettä, eli on jo varmasti finaalissa, niin on nyt yrittämässä parantaa, ja kun hän siis tulostaa ne sitten totta kai tutustumassa, miten nämä radat ovat muuntuneet tässä, kun siellä on enemmän keilaajia, ja sieltä lähtee pallo, ja on aika hyvä, hivenen ehkä paksu osuma, mutta hyvin menee, mutta menköön tripla ja tupla ja yksi tyhjä, niin se tarkoittaa, että on semmoista 17 pistettä päälle parin. Ja nyt heittämässä oleva Jonas Dons, kun katsot mitä siellä on tällä hetkellä, niin aika monta reikää yhteen. No kolme paikkaamatonta, joo, se on aika paljon. Ja sen verran vielä ennen kuin mä rupean puhumaan tuosta Major Mikasta, että Luukas Väänänenhän tosiaan Alex Joelle, josta äsken puhuimme, hävisi viime viikonloppuna siellä AIK-finaalin. Tämä keilaaja tässä radalla 27, Mika Koivuniemi, siitähän me voisimme puhua vaikka kuinka ja pitkään. Mikan sydän sykkii Ballmaster-turnaukselle, on keilannut tätä ainakin kaksi kertaa aiemmin tänään, tai siis tällä viikolla. Ja hänellähän elämän muutoskin on aika iso. Valmennustuot UAE:ssa loppuivat ja hän muuttaa takaisin Michiganiin. Ja sieltä lähtee Mika Koivuniemen heitto. Aika vajaa yksi keila meinasi jäädä, mutta sittenhän se lähti sieltä. Ja hänellä on 7 pistettä päälle parivauhdin tämä. Se joutui niin kuin pari otteeseen kopauttamaan se keila. Joutui katsomaan oikein vihaisestikin, joo kyllä. Ja Mika Koivuniemellä oli hyvä peli, mutta sitten aiemmin eilen, mutta siinä sitten viimeinen sarja meni harmittavan alas ja hän jäi vähän alle arvioidun finaalin rajan. Nyt valitettavasti en pysty ihan heti kertomaan, mikä se tulos oli, mutta minähän sitä selvitän. Ja käydään katsomassa tuolla ihan loppuvaiheilla, ketäs meillä täällä toisessa päässä taloa keilaa. Koivuniemen Mika eilen, jaha, se olikin nykyisin valitettavasti paremmin mitä se oli mennyt. Kaksi viimeistä sarjaa vaatimattomiin 181 tuloksiin ja arvioidusta rajasta 30 pistettä, eli siellä ei peli sitten jo niin monesti puhutun ratojen muutumisen ja kulumisen myötä sujunut niin hyvin kuin aiemmin siinä pelissä. Täälläkin on hyvin reikäistä meininkiä. Loppuvaiheessa tässä kattelit siinä. Yritin vilkaista, että miten tuo tässä alkupään radolla tuo Hellström nyt sitten siihen on saanut aikaiseksi. Kimmo Lehtosella on 8 pistettä päälle parin. Peter Hellström, aiemmin mainittu 300 ekstra voittaja, joka keilaa radalla 7, on saanut 258. Kyllä. Siinä on ollut ihan hyvä. Ja hänen kanssaan keilaa Max Lorenz, joka voi saada myös erinomaisen sarjan, mutta nyt on tullut hänen harmikseen kyllä tuommoinen iso reikä tuohon. Ja siitä yksi keila vaan pois, niin se syö pisteitä kovin paljon ja siitä tulee just vaan 200. Mä tästä katson nopeasti tuollaisia isoimpia. Rataparilla 11-12, siellä on
pari hyvää tulosta tulossa. Siellä on nimittäin Viktor Gundersen ja Oliver Dahlgren ja tietenkin emme voi unohtaa Walter Verrosta, joka on sen yhden keilan pystyjäämisen jälkeen tehnyt jo kaadon. Eli hänellä on 279 mahdollinen. Saku Konttila on lopettanut ensimmäisen sarjan radalla 17 yhden keilan missiin ja tulos 235. Ratapari 23-24. Siellä on tulossa isoja sarjoja. Vilkaistaanpa sieltä. Nyt otetaan takas tuohon Santtu Tahvonen. Johan se olikin jo vaihtunut. Täältä. Anders Johansson 247. Ja siinäkin tulee Jensenillä tulee kans kohtuu hyvää tuosta. Joo, hän vaan pääsee suorittamaan. Matias Luosujärvellä ei nyt sit ollut alku niin kuin hän haluaisi. Siellä on kolme paikkaamatonta reikää, kaksi yhden keilaa ohiheittoa, tupla ja kymppiruudun tripla ja tulosta vaatimaton 156. Viktor Gundersen, hänet tunnistatte kuvissa myöhemmin. Hän heittää vasemmalla kädellä ja hänellä on sellainen musta käsine siinä vasemmassa kädessään. Siitä hänet sitten tunnistatte, jos ei keretä heti niin kuin asiasta teille mainitsemaan. Anders Johansson lopetti sitten 247 tämän. Noniin. Rata 20. Pystytkö näyttämään? Huomaamme sieltä, että siellä on sarjat loppu, mutta William Svensson 279. Kyllä. Se taitaa ja onkin varmaankin tämän erän tällä hetkellä Valtterilla näköjään. Viimeinen on sitten 6 paikkoja ja sitten vielä yksi heitto siihen kaadolla 259. No niin. Täällä lopetettiin. Rata 5 ja 6 olisi nyt hyvä saada näkyville, jos siellä vielä, kyllä, siellä Erik Davolio 279 mahdollisuus, eli sama kuin William Svenssonilla. Eli siinä olisi 2x279 nyt tähän ekaan sarjaan ja nehän on silloin, oho, vähän vajaa ja pari keilaa jäi, 277. Näin. Kakkospaikalla. Joo, hyvä kakkonen. Saku Konttila oli heittänyt 235. Joo, siinä oli, just mainitsinkin siitä, niin 35, mutta ikäväksi, hänen ikäväkseen niin kymppiruutuun on tullut yhden keilan missi. Siinä hukkui niin kuin 11-X määräpisteitä. Radat vaihtuvat ja tuloksetkin kohta päivittyvät. Näytetään niitä teille heti sitten, kun ne on valmiit. Se, mitä tuossa alussa puhuttiin, kun Osku oli edellisen erän keilannut Santun kanssa, niin nyt sitten tämä ei ole lähtenyt kovin hyvin Santulla liikenteeseen, että 162 on ollut vaan tähän näin. Joo, no se on pitkät 5 sarjaa edessä. Oliver Dahlgren 254 lähtökohtaisesti. Joo, 79 ja 77 on ne parhaat kyllä. Robin Persson on heittänyt myös hienon 245 sinne. Milla Nevalainen, naisten maajoukkueessakin mukana oleva ja ryhmässäkin, niin valitettavan alaiseksi hänelle jäi 157 ja siihen naisten tasoitus 8, niin se on vain 165. Siitä ei kyllä, tai siitä on hirveän vaikea päästä parempaan tulokseen. Ja edellisestä, ensimmäisestä sarjasta on tällä hetkellä järjestelmään tullut jo 60 nimeä. Niin
Tosiaan tämä automaattinen tulos palvelu tekee sitä itsekseen. Onko se niin, että aina kun pöytä on valmis, niin se hakee tulokset? Joo, siinä on siis semmoinen pieni viive, eli kun tulos tuonne radoille tulee ja se tarkoittaa sitä paina space-meininkiä, niin siltä hetkeltä kun se on painettu, niin se menee tuonne serverille ja sitten serveriltä se kiertää eikä tuonne tuloslaskin result service-systeemeihin ja result servicestä se lähtee sitten vielä käymään yhden kierroksen Googlen palvelimilla ennen kuin se tulee sitten meidän koneelle ja siinä on semmoinen pienen pieni viive ja se viive nyt on saatu yllättävän hyvin tähän erään kyykättyä ja me päästään jo saman tien katsomaan tässä näin mitä on siis ensimmäiseen sarjaan. Jaha, yksi nimi sieltä näköjään sitten puu numero 14. Se ei ehtinyt näköjään päivittyä vielä. Luultavasti noin 40 sekunnin sisällä saadaan sinne Mika Kuitpekin nimi. Näin se sinne ilmestyy. Joo, kyllä. Ja tässä nyt ollaan oltu ihan kartalla, kun katsoimme, että William Svensson ja Erik Davoli ovat erän ykköset, eli 279, 277. Walter Verronen 259, Peter Hellström 258, Björn Saxager Jensen 257, Oliver Dahlgren 254, Viktor Gundersen 247, samoin kuin Anders Johansen 247. Aika mukavasti noita noin 2-30 jos tuossa pystyy pitämään, niin niitä pelaajia on 12. Heti heidän alapuolella on Alvin Kvarnström 223. Missä se me Kimmon näköjään tuossa? Mitä? Kymmenentenä Kimmo Lehtonen. No Kimmohan on siellä 20 ja Saku Konttila 235, mutta nämä on niinku yli selkeästi siitä keskiarvoajatuksesta, mitä meillä on tässä pidetty yllä. Mika Koivunen miellotti 206. No sitten tuossa on tuomme kolmen Suomen lipun rypäs. Leevi Jussi Laine, Leevi Saikkala, Rami Mukkula. Kaikki vähän yli 200. Laine 204, Saikkala 204, Mukkula 202. Ja tuossa kohtaa noin kaikki kolme keilaajaa, Laine, Saikkala, Mukkula. Heillä on ihan edellytykset keilaajana tämän kilpailun finaaliin. Nyt vaan ei ole natsannut niin isosti asiat, että olisi tullut tarpeeksi. Hyviä pelejä, mutta ei tarpeeksi. Että tällä lailla. Ja siinä on nyt sitten Gundersen, josta äsken puhuttiin. Hän, joka heitti, eikö se ole aika iso sarja, oli 247 vasemmalla kädellä ja siinä on se musta käsine kädessä. En tiedä, onko se ihan sen takia, että saa palloa parempaa tuntumaa, mutta kovin yleistähän tuo ei kyllä ole. Joskus on ollut tapauksia, tiedän esimerkiksi Pasin isä Airo Uotila edesmennyt. Hän oli hivenen allerginen rataöljyllä, niin piti sitten hyvin paljon putsata käsiä pelin aikana. Nytpä luovataan hetkeksi puheenvastuun Oskulle. Ja vieressä oleva Palermaan nuortuu selvästikin tässä kohtaa. Siitä en tiedä, kuinka nuoret jutut tulee kuitenkaan. Terve, terve taas. Sä kiertelit tuolla ekan sarjan aikana pitkin hallia kattelemassa. Osuko siellä silmiin mitään semmoista? Eipä sinänsä aika. Samalla käsikirjoituksella mennään, että kaikki heittelee tuosta aika suoraviivasta. Varsinkin ne kierrekaverit, niin heille todella suoraviivasta normaaliin nähdä, että se on. Siellä ne on kovasti tuossa kakkosen tietää, millä kaikki. Sitten, että minkä tyylin pallolla heittävät, että onko se sitten uretaani vai mattainen epäsymmetrinen tai kiiltävä epäsymmetrinen, siinä on vähän eroja, mutta kovinkin samanlaisilla strategioilla ovat pelaamassa ihmiset. Ja tuloksetkin näyttää olevan aika samaa rataa, että siellä on se pari 250 ja pari isompaa ja sitten niitä vähän alaspäin muutama. Tuossa Timon kanssa kun katseltiin läpi, niin hyvin paljon oli reikästä
peliä tuolla radoilla. On kyllä, ne noita... Tuntuu, että reikiä oli tuossa keskierässäkin kyllä jo enemmän kuin aamulla. Ei varmaan hirveän hippu monta enempää, mutta sit vähän enemmän siellä täällä. Itse ainakin ajattelin niitä ihan riittävästi. Kaatoi määrään verrattuna, mutta 24. onko tuo täysin päivittänyt? 24. on 207, että on tässä vähän pienemmät tulokset kyllä sitten tulossa, että puolet lavasta on vaan parissa. Joo, se taisi olla Koivuniemi, taisi olla ainoa, millä oli täydellinen paikkopeli. Okay. 200 paikkeilla siinä kohtaa. 206 jo tuolla. Taisi siellä yksi tai kaksi kaato olla, mutta hyvin vahvasti paikkopohjasta on ollut kyllä, että... Niin, kun vähän siinä tulikin kepillä kosketettu jäätä tuossa alkujutussa, niin yleensä se on, mitä useimmin noita hoitoja tehdään, niin vähän aikaisemmin rupeaa pallo kääntymään. Ja totta kai, kun on porukka hallissa, niin se pieni marginaalinen kaatojonot on vähän lyhenee sitten. Se tuntuu sinänsä, että tämä, no ei näin varmaan välttämättä aina voi sanoa, mutta tuntuu, että iltaerä on vähän heikompi pelaaja tasoltaan paperilla myös. Mutta ei, niin saa nähdä. Totta kai on, kovasti on väkeä radalla, kun saa tuossa kyllä kaatoista kanssa tehdä kunnolla keteisiä. En tarkoittanut silleen pahasti. Se on hyvin vaihtelevaa kyllä. Tuota chatin puolella, kun kysyttiin huomisesta, että mihin aikaan alkaa finaalivaiheet, niin finaalivaihe 1 alkaa 19.30 paikkeilla. Ja silloin tosiaan ensimmäiset 32 keilaajaa katsoo, että ketkä 16 pääsee sunnuntaille mukaan siihen. Ja niin tuota, sitä ennen on tosiaan heitetty vielä viimeiset kaksi erää ja yksi desperado siihen päälle. Joo, aika lailla varmaan ajoissa on ehkä hieman myös Venosta, koska en tiedä, kuinka moni osallistuu desperadoon ja näin. Tuota, että ihmiset ilmoittaa ajoissa, jos tulevat pelaamaan tai ei, että siihen saada, päästään aloittamaan ihan vaan sen puolesta ajoissa näitä eriä. Tänään sen takia oltiin vähän myöhässä. No, knoppitietona tällä hetkellä, niin viimeisen erän jonotuslista on 41 pelaajaa. Sieltä tota... Siinä erässä yleensä pääsee pisimmältä, koska moni, no ei nyt luovuttaa, mutta no, antaa nyt olla ja tänään ja unohtanut ottaa pois sitten se sieltä jonosta tai muuta. Tässä kisassa on kyllä itse asiassa erät elänyt aika paljon jo tässä vaiheessa, mutta osa siitä on ihan luonnonvoimien myötä, ei ole päässyt paikalle. Ja ei, tänään oli jo aamulla, oli kyllä aika paha sää täällä. Ei pitkälle nähnyt, lunta tuli kyllä aika riittävästi. Onko meillä mitään pitempää seurattavaa tällä hetkellä missään päin? Tuolla on 4 jonoa Niklas Sörenselle. Se on noista viimeisestä 6 radasta ainoa, kella on tuplaa pidempi. Koivuniemi aloitti 4. Juuri heitti 4, kun siirrettiin kuvaan tuonne radalle 23 ja 4 alusta. No niin, tässä taas aika maltillisesti on kyllä noita jonoja taas toisessa sarjassa, kun ihmiset vaihtavat ratapareja. Ja tosiaan kaikille seuraajille tiedoksi, että mikäli meidän kameranvaihtotahti ei miellytä ja muuta vastaavaa, niin liittymällä kanavan maksulliseen puolelle, niin siellä voi katsoa tosiaan mitä tahansa rataparia rauhassa sitten paikallaan. Meidän höpötys kuuluu korviin siinä kohtaa, mutta tosiaan itse saa päättää mitä katsoo siinä kohtaa. And for all our viewers on international side, there is, if you join the channel there on, there is a 2 versions, $4.99, then you can see live stream
We have 10 live stream coming on every squad, so you can check every lane on this center. And 999 will also give a possibility to join here. It includes the tickets on the final weekend, and also you can see all these squads also on later view. So 499 is only allowing the live stream content. If there's somebody that has any questions, please put it on the chat, and I'll, and Rowley will, and then Pasi, and then my father will try and get through all them. And remember to like also videos. We have almost 700 viewers on this time, and we have 9 likes on this video, so please press the like button. I'm actually a little interested also, how far are we, do we have people watching? I'm actually talking to the viewers. Yeah. Go ahead and just write where you're watching from. And I'll try and see if I've been to every country in bowl. Yeah, let's make this interactive one. We are mostly speaking in Finnish because most of our viewers are from Finland, and the tournament is in Finland and such, so we're taking a little home court advantage. But obviously we'll try and speak a little English here and there. Let's see some statics where we have on our... Well, if you are looking at the statics, only 54% of our viewers are on Finland. All the rest are from somewhere else. And how I see that is we are beating everybody else. Yeah. Yes, we are beating everybody else. So come on, guys. You are allowed to watch it from anywhere else around the Finland too. Outside of Finland too, I mean, sorry. And second place on the areas, watch, countries who are watching on this, there's United States. It's this small country somewhere to the west of here? Something like that. There is not much of the players on here, but... I'm looking through the scores here on the scoring, and it's kind of following the same script as most squads so far. There's not that many people striking that much, changing pairs, especially if they struck game one. So I do see Oliver Dahlgren, actually one of my teammates from Sweden, is shooting 254 the first game, and now 9 spare 5 bagger. So that's one heck of a start. As we're waiting for Mika to go for his 6th on his quest of 300. Please, lane 9 and 10, what we have on there. Can we just wait for Mika to bowl the 6th one first? Yeah. I did see Mika was throwing the NU hammer on the previous game, and now he's gone to the big time special edition. Big ball. Strong cover, strong core. Pretty sure you saw that Mika was not happy with his delivery. Yeah. And it resulted in a, well, not a nice pair. 3, 6, 9, 10 is never fun. On lane 21, Rami Mukkula has had 4 strikes in a row. Rami has been bowling great this past fall. Winning tournaments here and there here in Finland, I believe. At least based on his Instagram.
Yeah. On the same lane pair, Rasmus Edvall also, well, there's one shot on frame three, but now it's... Yeah, Rasmus, his role, he likes this place. Normally Rasmus shoots that 14-60 or so every single year in qualifying at one squad. We probably should go to, as we clouded Mika there on the sixth one, let's go to 9 and 10. Let's see if we aren't as cloudy over there. Similar, our fault. Yeah. But I'm sure Eric will take that double 9 spare turkey, 7 spare. He's under over for 16 frames. That's one heck of a start, that too. So far we have three answers to where you're watching from. Scotland, Estonia and Espoo, my home city. Come on boys and girls, you can do better. Let's hear where you're from, where you're watching from. I think that Lorenzo, who was asked on what's in this 9 and 10, is checking something like what Santi is doing there. Yep. Yeah, and Eric probably. That he gives a little Italian vibe. Yep. It's been a long time I got to go to Italy. It's a great place. Food is phenomenal. Fresh pasta, fresh pizza, that's tough to beat. Let's watch Santu and Eric here for the frame, and then we can go to 15-16. There's some strikes by Felix Möller and Oliver Dahlgren, and Oliver had 250 first game, so he's definitely doing something right now. Yeah. So those Hello, Netherlands, sorry. Yeah, Netherlands. And this country, Tammisaari. What yeah. kind of? I think they speak Swedish there mostly, don't they? Yeah, mostly, yeah. We are cursing people here. Eric just missed the headpin because we were watching, so I think we should go away from here. Give him some privacy. Let's go see how Kimmo is doing. There is some miss on sixth frame, but after that there is some kind of recovery. Yeah, Kimmo is bowling like a person in his age should. A lot of nine spares. So, I'm always curious to see some funny stuff. Rauli, what is the funniest thing you've seen so far this tournament? And actually, I'm going to make it harder for you. One from last weekend, and then we had a day off, and one from this week. So, two funny things. Funny things. Interesting way how I have been watching this is more like a technical view. The funniest thing is yesterday. Not watching me bowl today, it was horrendous. No, it was more like how we tried to do a studio thing yesterday. And it was really funny. You were twice on screen with Pasi and with no sound and with horrible sound. And yeah, we have this thing that I try to check everything before we do twice, and literally 3 minutes before we started the stream, we tested everything. Everything was working, sound was going fine, and on that 3 minutes the transmitter was giving all this power out and
that yeah, we didn't have unbelievable timing. It has battery life of like about 5 hours. Yeah. And just as we're about to go on live, the transmitter just said, nope, I'm off. Yeah. That was some kind of hell, but later it goes quite funny. But the funniest thing, not like the funniest thing, is that on the earlier squad, was it squad 4, where we had a Twitch star Turun Puk bowling, he had a fan group on here and they were using a lot of voice every time when user did get some strikes. That's awesome. I watched one of the streams getting ready, practicing and such, and it's a great story. He has never bowled, and in about a month ago he started bowling with Sami Konstari, coached him a little bit, and he then came here and bowled a squad. That was his mission, and he was not here. He was in championship. Is the that's goal. The real goal. Okay, that's the real. So this goal. Is okay, even better. And there is some story behind of that. That Dahlgren has quite good thing ongoing on there. But yeah, there was some phone calls before even this was started, and from Turku, Jarno called me and asked how they can get score sheets on Turun Puk's Twitch streams and how they can achieve those on their own bowling centers. And of course, that's some kind of my job. And I told them, and then we talk about what is the goal with the user to get in the Finnish championship. And there was some kind of plan that user will play one of those kinkkukisa. So kinkkukisa is in Finland before Christmas game where you can get ham. Yeah, you can win the Christmas ham. It's either the centers or teams have their own tournament where the winner or few get the Christmas ham, Christmas turkey or and such. That didn't go. I don't know. Did he really go to play that game? Probably not, because user didn't have any score on the average base what we are using on here, and it was really user's first game on Ballmaster Squad 4. His first game ever for score was at Ballmaster. Yeah. That's my goal also. You tell me another sport where you can go and bowl one of the biggest events there is. Yeah. As your first ever tournament in your sport. That's amazing. I have been in this sport now over 12 years, and I have been teaching people to throw ball, because I teach people to run bowling centers, but I haven't had any bowling ball drilled on my hand yet. And my own goal is that when I'm starting this, the day when the ball is drilled, the first throws are thrown on the practice on the first game. That's even more ridiculous. That's a scary plan. Yeah. But no, this tournament is majestic in the center of the setup. It's extra nervous every year. It is really meant for tournament bowling. Yeah, Michael, yes, it is possible to pay and see specific cameras. When you join on our channel, my channel, there is a join button on the channel front page, and it gives you a possibility to get Ballmaster 2024 extra live and all content, and you can choose both of those, one of those, and after that
it's a monthly subscription fee for the YouTube, and when you have paid that amount of money, and then you can see every camera on the lanes. So that's the plan. And yeah, I believe how that works. They get to choose whatever pair they want to watch. Yeah. And they'll still hear us all the time. Yeah. And obviously, you're allowed to mute it too. If we sound silly, yeah, we are silly. Yeah. And YouTube doesn't allow like a pay-per-view things, so it has to be a subscribe to and join the channel and have the monthly pay thing. But when you have done the monthly pay, you can cancel it after that. And what we have there? Major Mika shooting 250. Yeah. You can cancel the joining after you have paid the first month, and then next 30 days you can see every content what is delivered. I can't speak anymore on this time. On the channel, and there comes Ballmaster, all the cameras, and after Ballmaster we have Talive, these geeks, where we have different bands playing on live on Talibowl. Those are also something what is going on the paid side on this channel. So if you want to listen some Finnish bands from here live, then it's possible to do. Been a little quiet and a little rowdy talking. I was looking at the scores. As almost every squad, the second game, they slow down a little bit. Yeah, there is 4 or 5 250s, but most of them are on people that had a lower first game. Oliver had the 270 we saw, for 130 over. But other than that, we don't really see. Mika actually might be second in the squad with his 460. Where did Eric go? Oh, sorry, Eric is shooting 230, so Eric's 100 over, Eric Devalio. There's almost the first lane pairs are a little bit late on the other spots. When we have these done, then we should have all the 72 players. Yeah, that hike from 35 to 3 and 4, or 34 to 1 and 2, it's a long hike with bowling balls. So guys, do you have any questions for us? Probably doesn't even have to be about bowling. We might just not get an answer. I think we have almost all the scores now updated, or most of them at least. And I can see Oliver Darkren is 133 over, shooting 254, 279. Sorry about that break. Second spot, William Swenson, 279, 225 for 504. Tied with Eric Davolio, 277, 227.
fourth place, Kevin Meline, 465. I actually believe missed Peter Hellström. It's not there yet. I think he's 69 over. Anders Johansson, 461. Mika, 460. So I think we have seven people with 460 or higher. We have still the first name pairs not come yet on the... Yeah, Peter had 258 first game, and I believe we have 211 second game. Yeah. Let's try. But we're working. Oh, that's loud. Oh. Yeah. Now we have Pasi also on the line, and Pasi has some interview going on. So you on. Guys hear me? Yeah. Yes, we do. So what okay. Pasi's gonna do? He has a mobile microphone headset here, and he is some American dude that had a quite coincidental two frames there, frame four and five game. Game three, Brandon, want to share something? Yeah, I have Brandon Ball next to me over here. And I've been talking to your dad in the past many times, but I haven't talked to you prior. So I'm going to ask you the same questions that I did ask from your father. How do you feel about this tournament and the atmosphere? You know, this is my first time coming over here, and I've heard it's a very prestigious tournament. I've heard it's almost as prestigious as America's U.S. Open. So obviously it'd be, you know, very cool to win, but you know, I come over here and, you know, I just want to have a good time, and you know, I meet a lot of new people, and so far, besides not being able to sleep at night, I'm having a blast. Yeah, and your first qualification squad was that 1399, which solidified you in the finals. You've tried two or three times after that? Yeah, and my ball reaction hasn't been anywhere close, if you could tell by Oscar's fourth and fifth frame that he mentioned about 2 minutes ago. I tried a new ball in today's qualification squad, and let's just say it didn't work out very well. And, you know, I moved left and threw it left, and I moved right and threw it even further left, and it did the same thing. So needless to say, I didn't throw that ball anymore. But you still have that game plan that you used in your first squad, which should be okay in the finals. You said that you weren't able to sleep. That's because of the jet lag? The jet lag and maybe like a five-hour nap in the middle of the day, that doesn't help either. Okay, so that kind of disturbed your day routines and schedules. Well, I hope everything good for you in the finals, and I really hope to see you again in the future. Sounds good. I appreciate it. Thank you. Thank you, Brandon. Yeah, that was Brandon. And now we have our... scores in after second game. So Mika came quite high from place 25. Yeah, we went there and blew the sixth frame, but other than that he had a great game. 254 with one open, getting in pace for the finals. But yeah, this is, well, the top guys are scoring a lot, but fourth place 469, so that is a little lower than what we've seen the first two squads today, or yesterday. But if there's still plenty of strikes to be taken there, and spots in the finals. Yeah. To be taken. Bjorn Saksager Jensen is the first who has been both under 200 on this list. And yeah, it is varying a lot. Valo had not very good first game, so as Carl Eklund, but second game is a lot better. And what's good for Carl is he's already got that 14:30 something, so he's just, well, basically practicing. Yeah. I believe out of the top 10, I think Timmy Hall had 13:50, and he might be the highest score of those. So all these guys, if they score enough, they'd be new guys in the cut number. The second side of here, what we have here going on is... Yeah, this is
It's going to be a little bit of hurry from here. Obviously, it can be done, but it's 400 is not. It does not. It's not optimal. Yeah. If Pasi has found somebody to interview, just open the line and come to speak us. So. Yeah. When we are looking this second page of here, we can see that there is. I lost it. Yeah, Matias Luosujärvi on first game 156 and second game 257. 101. Yeah, he went for his century award, I think they call it in America when you improve your score by 100. He did miss that by one, but yeah, he'll be feeling a lot better right now than he was a half an hour ago. Yeah, and Michael, you did found the join button, and I hope you like all these things on here. So, do we have any? We're quite early on still on this game. 3-4 frames in. Mika has started with Turkey. So he's continuing where he left off on game two. Matias, that we mentioned, just improving by 100. He has gone spare three bagger. Santtu has three bagger. He's gone 160-230. And he's more than capable of shooting 1,000 the last four. And on the screen, there is Levi sparing the fourth frame, and he's a member of Team GB, a Finnish team, and this is his home center. So, getting to being able to bowl one of the biggest, if not the biggest, European event at your home center must feel pretty good. Ilhammar has something to do there instead. Yeah, it seems like there's a lot more lower scores than we've used so far by decent bowlers. Robin had 150 over yesterday, he had 50 over on previous squad, now 50 under. Jarno had his 300 and 150 over. Not even par and no doubles in this game either. So they're struggling to find the right reaction. And it seems they're the ball hitting quite early there. Robin was about there, game five and six last block. So yeah. I don't know, maybe the lanes are hooking more. And if that is the case, then more than likely the scores at the end will be lower. Just because of people are forced to different kind of angles. So Mika took spare on the frame, fourth frame, and Mika Koivuniemi, Mika Kulpäek. There's some. Yeah, the battle of the Mikas. Yeah. And oddly enough, they're pretty much tied in the block too. Mika Koivuniemi, who's won this tournament four times, I believe. Yeah. Which is insane. But now it looks like that Mika has been found something. Yeah, he feels comfortable right now. Yeah. Though if the case is that they're hooking a bit earlier now than they've been. Yesterday when Mika had a great score for four games, but then he struggled when he had to go deeper in the last two games. We'll see if he's figured out something for those later games for this time. I have to cheer up something on here. We have 19 likes on this, and that's some kind of almost the biggest amount of likes what I have get on my live streams. We're like hunting. Please do, guys, mention if there's some particular bowlers you want to see on the screen, and we'll try and find them and show them to you guys. Also,
This is almost like a tennis on this place. That's odd. I was just thinking about the same thing. This is like tennis. I'm watching the scoring, we have the live and the speed here, and it's a lot of info to process. Technically, we have 6 screens on our commentary box on here now. And when we are looking different things, we have one screen for all of the score sheet. Then we have the live stream. The same thing as you guys see. See, and then we have a chat and everything. So there is a lot of happening on here. Great setup. And now I remember that I should put some kind of scores running also on those other screens. Yeah, you have so many things to do that there's all guaranteed going to be things that you are going to forget. Trying to look if there's somebody still going for 300 this game. There's somebody with the 4 in a row. Kim, another one. Only 2 people after four frames that have a chance. Yeah, it does seem to me that the scores are going down a little bit, this squad. In general. Yes, we are on the top, we do have some high scores. Oh crap. Oh, it's moving. So if you want to know something about the background of this live stream, so we have a total of 16 cameras, 7 mics, 6 computers for doing this live stream, and then we have also 4 other PCs running on different things. What is doing something on here. So 10 computers, a lot of It's a lot stuff. a lot of screens and a lot of cables and a lot of equipment. A bit more complicated than plugging in your PlayStation, which at times seem to be a tough task. Yeah. We have over 600 meters of fiber cable also running on putting these cameras on here also. There is a lot of happening. Pienen tuhmaustauon jälkeen vaihdetaan välillä suomeksi. Oi, mulla ei kohta enää aivot tiedä mitäkin millä kielellä pitäisi ajatella, kun asuu Ruotsissa ja nyt ollaan täällä Suomessa puhutaan englantia. Ollaan nyt vähän jumahdettu tähän katsomaan tätä Koivuniemen systeemiä. Katsotaan tää. No mikäs tässä siellä? Peli sujuu ja on voittanut kisan eniten kertoja kaikista. Niin voi olla, että Mika on vähän ansainnut TV-aikaa. On sitä ehkä ansainnutkin. Sellainen tuli puhuttu, että mun silmään näyttää, että pallo kääntyy vähän enemmän nyt. Ihmiset on ylempänä nyt joku. Melkein lopussa tuossa suurin osa äsken. Että saa nähdä, kuinka kauan toista pysyy ja millaiseksi tämä menee. Ja katoitko yhtään meidän aikaisempia lähetyksien alkuja, missä mä itse asiassa keskustelin Mikon kanssa. Täytyy myöntää teidän. Joo. Se oli jo. Mikan kanssa, kun hypättiin tuonne studioon keskustelemaan, niin hän oli sitä mieltä, että kun suurin syy siihen, että hän lähti keilaamaan tätä kisaa nyt, on se, että kun katsoi olosuhdetta. Että olisi semmoinen olosuhde, että olisi kiva keilata. Siinä on, kuulostaa kyllä ihan järkevältä.
idealta on, tottakin se on tossa, vaikka on 44 jalkaa, mutta tuolla on kuitenkin sen verran kuivaa, että se melkein ei pakota, mutta on niinku kierrekaveritkin pelaa suorempaa, että se ei mene heti tuo keskikenttä tosta pois. Että ei mennä tuonne rännin yli heittämiseen, niin Mika tuntuu, että hänellä on varmaan vielä omalla heitollakin saumaa päästä finaaliin ja sitten ei koskaan tiedä mihin asti päästä. Tällä hetkellä näyttää ainakin vauhti vielä ihan näyttää ihan hyvältä, että tuohon jos tulee vielä noin 4 lisää, niin ollaan jo 139 päälle ja sitten ei enää hirveästi tarvita. Tosin täällä helposti on yhden sarjan kovastikin ongelmissa, niin noin tosi monella on se 180-160 tuolla jossain välissä. Joo. Ei tossa koskaan vaan voi lasketella finaaliin. Muutenkin tuli semmonen olo, kun Mikan kanssa jutteli, että niin kun se semmonen ilo tulla keilaamaan niin oli aika niin kun käsin kosketeltava siinä kohtaa, että mikä oli aika hienoa. No varmasti se on siellä ollut koutsaamassa pitkään. Varmastakaan ei itse saanut hirveesti keilata samaan aikaan nyt, kun on muutti jenkkeihin menossa. Ja tässä välimatkalla sitten piipahtamaan tänne, missä on hyviä, tosi paljon hyviä muistoja hallissa, niin eikö se on varmasti kyllä. Se on joo tosiaan, niin sattui osua muuten itse asiassa just siihen Turun Bukin kanssa olevaan päivään, eli siihen neljänteen, kolmas ja neljäs squadin päiväväli. Tosiaan niin se Turun Bukin fanijoukkojen montaks täällä oli, paljonko oli ihmisiä hurraamassa? Olikohan niitä vajaa kymmenkunta, mutta siis se mikä oli hienoa, siis Turun Puk Juuso Jokinen niin on itse Turun alueelta ja siis sillä oli tullut seuraajia Lahdesta tänne ja jostain Tampereen suunnalta ja muuta vastaavaa, että selvästi niin kun oli veti ei-keilaajia tänne katsomaan ja kannustamaan ja muuta vastaavaa ja sanotaan näin, että se oli hyvin virkistävä ja semmoinen makea fiilis, että on samanlainen tunnelma kuin Junnu EM:ssä. Hieno homma, se on kiva nähdä. Täytyy miettiä, että pikkasen siinä vakoilin. Tuosta projektista näin luin SKL-sivulta ja sitten rupesin seuraamaan Pugia ja katsoin sen jo pari sen omaa lähetystäkin, kun olin sitten treeneistä ja vähän kaiken näköistä. Tuntuu lentävän tuolla tuollaisella isolla reittilentokoneellakin simulaattorilla silloin tällä, ainakin sen yhdessä streamissä, mitä mä kattelin. Ja hänellähän on lähes 40 000 seuraajaa siellä Twitchissä. Joo. Pikaisesti englannin puolelle Susanne. Thank you for your email. I hope that I have been answered that there is a lot of more streams going on and you did get your answer without the email. Tosiaan kaikki kamerat, mitä meillä on radoille päin tällä hetkellä näyttämässä, on seurattavissa sieltä, kun liittyy kanavan maksupuolelle. Katsotaanpas täältä, jos löytyy jotain isoja sarjoja. Tuossa olisi Kausulivan Purpsilla 2.50 tulossa ennen vikaruutua. Kahteen on juuri parissa. Minne ratalle mennään? 3-4. Oho, loppupäin. Siellä on toi Viktor Gundersen, joka on kai eka erää vielä pelaamassa. Anteeksi, 3-4. Sori. Toiseen päähän hallia. Kyllä. Oliko se niin, että tämä Viktori tuossa kolmosella on ollut eka erää pelaamassa? Kyllä. 50 päälle ja 2.30 saamaan, se on siinä juuri hyvää vauhtia vetämässä. Ballmasterissa ratahoito on ennen jokaista erää, eli käytännössä siellä menee kaksi konetta. Ensimmäinen pesee kokonaisuudessa ja toinen pesee ja hoitaa, eli ne on niin puhtaat ja niin samanlaiset hoidoltaan kuin vaan pystyy nykypäivän koneilla olemaan. Infoksi Juhalle chatin puolella. Thank you.
Se on jo nykyään aika yleinen käytäntö niissä halleissa, kun on riittävästi. Tää on kaksi konetta, niin tekevät mielellään, niin ne tulee varmasti radat puhtaaksi. Kyllähän se hyvin kaikilta noilta valmistajilta pesee, mutta parempi on, jos on ihan yksi kode edessä pelkästään pesemässä. Kuitenkin niin paksua tuo öljy. Hoitoöljy. Itse asiassa, kun nuo laitteet kuuluu meikäläisenkin semmoiseen systeemiin, niin se on myöskin isoin syy siihen, että minkä takia asiat muuttuu niin paljon, jos radanhoitokoneen huolto on laiminlyöty ja se ei pese kunnolla, koska silloin se tarkoittaa sitä, että loppupää ei käänny, ei vaikka kuinka yrittäisi sitten. Katso taas. Osuin tuossa noin. Cecil heittää tuossa toisella radalla ja katsotaan ihan eri paikkaan. Aletaan käyttää tämmöstä kamerameininkiä tähän mukaan. Nyt kun meillä on tuo 78 rata tuossa noin näkyvissä, niin mitä siellä tulee. Sieltä kuva vasemmasta reunasta nähtiin tuo Victor Gundersen heitti kymppirun ensimmäisen kaaren. Sillä pääsee 80 päälle ja yksi vielä 90 päälle kolmen jälkeen. Valtteri heittää ja mennään katsomaan heitto näin etupuolelta. Ja kaarohan se oli. Kyllä. Sä oot nyt raulellut tässä täysin lajin ulkopuolelta tulit. Koska se, kauan sitä on mennyt? Mä tulin tähän vuoden 2010 lopussa. Jumala. Anteeksi, ei saa kirjoilla. Onpa, menee pitkään. Onko sulla mitään muistikuvaa, miltä se tuntui? Miten sä ajattelit keilasta ja mikä oli semmonen, mitä sua kiinnosti eniten? Ja mikä on nykypäivänä? Että miten se on muuttunut, mitä sä tässä nyt esimerkiksi eräaikana katot ja mikä kiinnostaa eniten? No. Keilailustahan mä en itsessään tiennyt oikeastaan yhtään mitään silloin, kun mä tulin mennyt tähän mukaan. Eli enemmän se oli laitepohjasta systeemiä. Olin tehnyt alihankintana äänijuttuja ja muita vastaavia keilahalleihin. Ja sitten tuli niin sanotusti toi laitteistopuoli noin silleen, että hyppäsin huoltopäälliköksi tähän näin ja opiskelin tuon GSX-koneen. Ja tuloslaskijärjestelmän kokonaisuudessaan. Ja isoin ihmetyksen aihe oli oikeastaan silleen, että minkä teen takia mä aloitin autourheilun eikä keilailua, että mä oon oman autourheiluuran aikana niin onnistunut voittamaan 5000 markkaa palkintorahoja. Ja sitten kun väännetään se siihen, että kuinka paljon sä voitit ensimmäisestä keilakilpailusta, kun sä ensimmäistä kertaa keilasit. No, silloin varmaan niin paljon, mutta on muuta isompi shekki on jossain välissä tullut kyllä. Niin. Siihen kohtaan, kun sen sitten pistää, että jos mulla on tullut 5000 markkaa ja siihen lajiin on kuitenkin laitettu toista miljoonaa euroa, se siinä on kuitenkin semmoinen kokonaisuus. Siinä on jo vähän erilainen pääidea kuin toi bottom line. Joo, mun ura ei ole ihan niin paljon maksanut, se on oikeastaan niin kuin koko meidän elämän työkokonaisuudessaan, mikä siinä on ollut, mutta se, että on oikeasti ollut niin sanotusti palkkaa saava kilpa-autoilija ja muuta vastaavaa, niin se ei millään lailla korreloi siihen, kuinka paljon keilautusta voi oikeasti saada rahaa niin kuin ihan perustyöllä tässä. Keilaajana, ei ihan työntekijänä. Se oli oikeastaan semmoinen isoin ihmetys siinä kohtaa. Kerrottakoon tuolta kuvan ulkopuolelta, Mika heitti loput siihen 278, eli 738 on sitten kolmeen.
Hän oli Oliverin kanssa samalla rataparilla, jos Oliver tekee tupla, niin ovat käytännössä tasapisteillä tasossa. Erik Davolio 2.39, jolla pääsee 4.3, eli Erik Davolio johtaa erää mun mielestä. Mitäs siellä sitten? Täällä on tämä... Siellä on tuli joku ratarikko, kun on... Joo, näköjään mennään pois siitä. Ne on harmittavia, että joku sitten menee... Moni ratapari joutuu sen takia sitten odottamaan ja hidastuu erään. Saamme lopetellaan. Sankun heitto. Hyvä heitto. Vähän meni pitkäksi ja näytti kivalta, mutta ei se ei ollut lähtemässäkään. Santulla on kolmas vai neljäs erä putkeja, niin siinä varmasti on jo vähän väsykin alkaa tulemaan. Mutta aika mun mielestä maltillisia on tulokset tässäkin. Totta kai siellä on muutama isompi sarja. Mikalla olisi 2.70 ja Leevi Saikkala 2.56. Mutta ei ole montaa, jos ei muita ole ollenkaan 2.50-pisiä. Täällä vähän kuva pomppii, kun käydään näitä ratoja läpi, että missä meillä vielä tapahtuu siellä. Walter Verronen heittää. Katsotaan kehon kielestä. Ei ainakaan näyttänyt siltä, että olisi ollut kaato, eikä sinne kaikki keilat lähtenytkään. Täytyy toivoa, että ne saa ton 2-3-2-4 kulaamaan, kun ei nyt, kun on halli on täysin käytössä, niin ne vähän epäkäytännössä tuo jatko muuten. Ikäviä tilanteita tommoset. Paikkas kuitenkin Valtterille sillä sitten 20 tohon sarjaan ja 60 päälle. Se ei ole hyvä, mutta ei huono. Siitä on vielä saama kyllä. Opsin pelaajalle. Mäpä veikkaan, että mä käyn katsomassa tuolla taustalla, että mikä koneessa mahdollisesti tökkii ja teen ihan sitä oikeeta työtä. Joo, sä voit antaa tuolle Pasiko siinä kukkaan sen takana, niin se voi tulla mun kanssa röpöttelemaan tähän. Terve Pasi. Heipä hei. Mitäs sä oot nyt tässä nähnyt? Mä katsoin sitä Mikan sarjaa tossa. Niin... Se meni aika maltillisesti. Kun... No ei meni maltillisesti, kun tuli 2.70. No tietysti jos ajatellaan, että käyn siihen 2 pinnaa vielä pöydälle. Mutta se pallo meni kyllä aika hienosti ulkokautta. Pysähtyi siihen ja tuli konsterimaisia imukaatoja. Ja sitten vähän siitä suorempaa. Kutonen pieksi kympin kyllä niin hienolla tavalla, että... Mutta taas on ratapari vaihto, niin kyllä. Katsotaan mitä sieltä on tulossa. Siinä on Eerikki ja Oliver ja Mika käytännössä tasoissa kaikki viiden pisteen sisällä. Mutta muuten on aika maltillista kyllä tuo tulosta sun. Niin William Svensson, eihän Williamille ei tainnut olla vielä finaalitulosta. Tästä näistä ei ole kellään vielä. Davoliolla on. On vai? On, se heitti äskeisessä. Se heitti 13.80. Vanha lista, mitä katsotaan. Joo, 13.86 tai 5 tuli äsken. Okei. No olen sitten taas väärässä. Katsotaan täältä, vähän pystyn printtaamaan meille ne. Me ollaan Pasin kanssa jo vanhoja, niin tietot, mitkä on meille vaikeat. Sitten on kuitenkin 20... Tuolla kato, 13.85. Mitä, 23,5 vuotta, kun palattiin nuorten MM:iä. Pyydetään Timoa printtaamaan toi tilanne. Onko se niin vanha, että sä et enää sitäkään muista? Oliko se 2000? 2000, Santo Domingo, dominikaaninen tasavalta. Ja oltiin jo voitettu joo, nelimiehis kultaa ja
Jenkkien, mitä se oli, jotain ihan älytöntä, 970 tai... Eikö sulla enemmän, 992 taisi olla ja... Neljällä ukkelilla, niin, ja sitten ne heitti se ohi siitä. Silloin oli maltillisempaa, tulostas oli paljon maltillisempaa. Joo. Ja kun se oli vielä, me pelattiin eri erässä. Niin, ja se oli sitä aikaa, kun ei ollut mitään pudotuspelejä, että se oli vaan se tulos ja that's it. Mutta ei se hopeakaan ole häpeä. Mutta aika ikävä lopetus siihen kyllä. No, jos se silloin harmitti, niin nyt ei ainakaan enää muista harmittaa. Mutta joku semmoinen kyllä etiäinen, että me istutaan siinä katsomossa ja katsotaan, kun ne heittää ja ei ole totta. Ja sieltä ne tulee ja meni ohi. Mutta joo, tuossa on se vahvistus. Davoliolo on kato 13.85. Että hän pelaa tavallaan vaan sitä. Vaparista, koska se on, niin. Vaikka ei toi riittäisi, niin se pääsee kyllä niillä ekstra paikoilla. Kyllä mä uskon, että hänen riittää. Joo, mutta nyt... No tosta neljä enää puuttuu, mutta niiltä ei tule mitään tuloksia, eli... Kovin on maltillista tuolla. Timo printtaa senkin. Me ei varmaan osata kyllä laittaa niitä nyt tohon näytölle. Ei me osata puhua. Mutta me saadaan paperilla sen, niin käydään läpi. Mutta näytti olevan, että ne kolme oli hyviä, neljäs oli 7-0 jotain ja sitten olikin jo taas. Siinä on William neljäntenä, sillä oli se 2-7-9 ekaa. Mutta totta kai 6-6, ei sitä kuitenkaan tarvitse, kun vähän yli sitä päällä. Pitäisikö meidän laittaa tuo kamera tuohon Mikan? Eli onko se nyt? Se on varmaan 13-16. Onko? Joo. Eikö se ole? Joo. Tossa noin. Se jatkaa sen noita kautta. Se on siinä näkyy Kimmokin samalla. Ja... Niin ne on asuin kaverit kai. Eikö se ole Mika siellä vierailemassa? Varmaan joo, nyt kun ne on täällä Suomessa. Kohta saadaan toi. Näyttääks tää sun silmää samalta kuin mun silmä, että vähän aikaisemmin kääntyy taas pallot? Ei paljon, mutta sen verran, että vähän ylempänä on jo ihmiset. Mä en tosiaan niin kattonut tossa, kun oli huilivuorossa, muuta kuin sitä Mikan peliä. Se heitti aika pitkälle tyypilliseen tyyliin, mutta... Kyllä mä uskon, jos sä sanot noin, niin sit se on niin. Tossa on esimerkiksi Jarno Lahti ja Ilhamari parina ja molemmat. Kyllä kovinkin hyviä keilaa ja kummallakaan ei ole edes parissa. Mutta voisiko Jarnolle käydä jo se, koska eikö se ole kaikki erät heittänyt tänään, on, niin se... väsymys tulee ei välttämättä edes fyysisesti, vaan enemmän jo henkisesti. Kyllä se erän lopetus ei ole kiva muista. Mutta tossa ne nyt on. Eli Erik Davoli on 743, toisena Oliver Dahlgren 739, sitten on Koivuniemi 738 ja William Svensson on neljäs, jolla on yli 708. Et yleisesti ottaen on ehkä niinku matalin tulostaso tässä vaiheessa päivän eristä. Ja tosiaan Davoliolla on 13.85. Hänellä on jo saletti finaalitulos. Tuskin tulee neljää tässä pääsemään finaaliin. Ei siltä näytä. Tosin eihän se. Oota 660 on monta, eihän siinä tarvitse loppuun pari 20. 20 sarjaa ja sitten 1270. Tuossa nähdään. Potentiaalisia tuloksia on kyllä selvästi vähemmän tässä vaiheessa, kun on ollut 300 kien tähän mennessä erissä. No, tässä ei ole mitään vanhoja edeltävien erien. No on toi edeltävä. No, siinä on neljän sarjan jälkeen ollut 11 pelaajaa 100 päälle. Tässä ei todennäköisesti tule niin monta. Niin, se olisi about 675-680. Taas Mika sai. Nyt oli tämmönen vajaa, mutta tasku on hallussa ja se oli 158 päälle tarkka. Että... Se on ihan toki hyvä tilanne. Se, oliko se eilen, kun se pelasi viimeksi? Siinähän oli 280 loppuun. Ja... Just tuonne ylemmäs joutui, niin se ei ihan saanut niitä kaaltoja parista tyhjää sinne tänne, niin se tulos siitä. Onko sulla tieto, tekikö uuden pallon tälle päivälle? En tiedä, onko tehnyt. Tuolla se heitti silloin tuolla Big Time Special Edition silloin. No niin. Mutta että onko tosta sitten vielä step downia, en tiedä. Joo, tosiaan toi online scoring on
taas kyykännyt sama kuin aamulla. Tuossa on 2-3-2-4 oli ratarikko, oli 6-7 ruudun välissä, ne oli, odottivat siinä pari ruutua. Okei, mä en sitä huomannut. No ilmeisesti saanut sen nyt käyntiin tuolla, että se on hyvä, koska ei ole ekstra ratapareja tässä käy mahdollista ottaa ne. Mukkulallakin on tässä kuvissa, me nähdään tripla alkuun ja 70 päälle, niin vielä ihan mahdollista. Tuo vähän sotkee jo toi, tuli se rikkoontuminen. Muutamia ratapareja, ne ei vielä päässyt aloittamaan. Aika vakuuttava pallo. Ei kyllä hienosti pallo. Tuskin on Mikakaan kyllä heitellyt juuri mitään ja Kimmolla ihan sama juttu, että periaatteessa uskoisin, että ihan vanhoilla höyryillä heittelee tuossa. Kyllä varmasti. Eikö Kimmo tullut just tuolta tuli eilen, lännestä? Eilen joo. Joo, ei Mika varmasti ole lähiaikoina hirveästi saanut keilata, kun se on ollut tuolla päävalmentajana tuolla UAE:ssa. Mutta ei ainakaan näytä olevan niitä mitään selkäongelmia. Ulospäin näyttää niin kuin ihan samannäköiseltä kuin silloin parhaina päivinä. Kyllä, aika letkeltä. Mä sanotaan näin, että tossa kun ei ole hirveästi nähty muutamaan vuoteen, niin ei tunnu, että mikään oikeastaan muuttunut. Ei. Ja kuitenkin huhtikuussa muistaakseni täyttää jo 57. Mä nyt sanoin, että ollaan jossain 5-6-7. Siis 6-7 se on syntynyt ja jotenkin mulla on semmoinen huhtikuu jäänyt mieleen. Katsotaan, miten Mukkula rami. Ramille vähän erilaista kuin näissä peruskisoissa. Se pääsee usein heittämään niillä uretaaneilla ja nyt onkin sitten reaktiivi kädessä. Ei varmasti sitä ihan suurinta varmuutta siihen, kun ei tule niin usein luottua, heitettyä. Joo. Ja vaikka sitten treeneissä päättäisikin, että vaan harjoitellaan reaktiiveilla, niin se ei vastaa kuitenkaan kilpailutilannetta. Niin se saattaa alkaa hyvin, mutta kun tulee ensimmäiset ongelmat tulee, niin se luotto häviää kyllä kovin nopeasti. Nopeasti mun silmään näytti Extreme Envyltä tuo pallo, eli on kyllä tosi vahva pallo. Niin pinnaltaan kuin sisustelultaan. Tahvanaisellakin ihan sama, onko se heittänyt Santtu tänään kaikki erät? On kai, heittikö se molemmat myös eilenkin, että olisiko 4 vai 5 erää putkeja? Väsynyt se, että kyllä 3 erää. Siinä on vaikea pitää niin, nimenomaan pää ei mukana. Jaksa. Ei jaksa. Jos ei tuo varsinkaan, jos ei ulkona käy hakemassa paikasta happea. Siinä on viime viikon voittaja Aleksi Joella 2.40 lesensarjaa, mutta sitä aikaisemmin on ollut vähän maltillisempaa. No joo, ja taas on viivoja siinä. Tuossa on, nähdään Oliver Dahlgren, on jo saanut tuon valmiiksi. Se on se kolmas sarja joo. Hän ei ole päässyt siirtymään joo. Nyt näköjään on 2-3-4 lopettanut Oliverin tuloksen tulee. Nyt aloittavat. Kaikilla radoilla on valo päällä joo, niin joo. Silloinhan ne on käynnistetty. Tämä on puoli sarjaa jälleen. Se on tuommoinen harmittava välipausi tulee joillekin sitten. Ja taas Mikalle jäi imu 9, mutta semmoinen tyypillinen, missä tulee todennäköisesti se on neloskeila, mikä sieltä tulee siitä vähän paksusta paketti 7 osumasta, niin pyöri pöydälle ja vei sen. Nyt se on jo 178 päällä. Tällä tää ole jo, että ehjä riittää tilanteessa. Ja siihen saatiin myös ne näkyviin, kun kaikki on nyt saanut valmiiksi. Mitä jo luoteltiin äsken ne alkupäät, mutta siitä näkyy vielä teille. Thank you.
Meillä on Pasi kysymys täällä chatissa, mihin mulla ei ole vastausta. Voiko sanoa, että hollantilainen Harry Ross on loistava keilaaja? Mä aika monta keilaajaa tunne, mutta häntä kyseistä Harry Rossia en tunne. No luuleeko sä, että mä tunnen? Jos sulla on tommonen inside-tieto. Ei, en tiedä onko vanha vai nuori kaveri, en tunne. Me tarvitaan lisää apua siinä. Katsotaan nyt tätä Mikan peliä niin kauan kuin ainakin kaatoja tulee. Se just joo, jonkun verran katsottiin äskeisessäkin sarjassa tuon Raulin kanssa ja mä sanoin, että no on kyllä Mika varmaan ansainnut. Pelit menee hienosti ja on kisan myös voittanut eniten kertoja kaikista. Kyllä. Ja kyllähän se olisi aika hienoa, että hieno suoritus päästä jo vaikka niin kuin top 16 karsinnoista tuosta todennäköisesti aika kylmiltään. Kyllä. Olisi aika statementti se. Se ei ollut statementti toi. Se on erilainen statementti. Niin se, se on vaatimaton heitto, kun fikka jää pystyyn pelkästään. Täytyy myöntää, että tuosta olisi voittanut jonkun sen euron, jos olisi tuosta vetänyt vetoa, että tähän seuraava heitto ja jää pystyyn 1-3. Edelliseen sarjaan oliko 5 vai 6 alusta ja sitten loput ja taas aloitettiin videojunalla. Se on vitos tai kutosuudus oli se paikka. Saat olla vitosessa ja sitten loput. Huumorin miehen se pani tuohon tuommoisen välikevennyksen. Joo. Aina muistuu sieltä nuorten MM-kisoista. Isäs Timo Palermaa. Oliko Konsteri, joka oli, heitti? Kyllä. Sitten Timo huutaa lähtee ja hipsu kakkoseen vasemmalle ja jäi koko oikea siipi ja kasi pystyyn. No ei lähtenyt. Ei jäänyt reikä. Sillähän tuolla varttuneemmalla parempi Palermaa henkilöllä välillä huonoa tuuriuksia huutelemaan. Niin ja siinä, siis tahtotila oli, että lähtis, mutta se sitten kävi vähän niinku tolleen Mikat, että ei sitten lähtenyt. Näetkö siitä, missä toi William Svensson on nyt? Niin, on tavallaan tuo tossa noin, se on 31-32, mennään kattelemaan. Sitten siinä myös se Oliver Dahlgren, joka toi oli aloittanut tuplalla. Että se on hyvä, että on tuommoisen pitkän tauon jälkeen. Joutuvat kuitenkin 3-4 ruutua odottamaan. Tässä näkee nyt, kun näissähän on pikkuero. Ne heikomman resoluution kamerat on täällä loppupäässä. Noista ei oikein erota, mitä taululla on. Ja tämä alkupää, koska tähän on laitettu ja keskihomma sitä round robinia varten, että se on tarkempi kuva. Viljamillekin tullut tommonen ysireikä tuohon tokaan ruutuun. Sitten neljänteen ruutu jää tommonen helpompi kuusreikä, niin siitä tulikin sitten paikka. Niin kuin yleensä. Ja oliko, tiedätkö sä paremmin, että William Svensson ja Christopher Sloan, niin ne tuli niinku eilen suoraan jenkeistä suurin piirtein. Ja suoraan kentältä tänne avaruun. Karsintaa. Itse asiassa pelasko ne jo eilen? Ei ne tänne. Mutta olivat täällä syömässä ja kattelivat hetken. Ja tossa William heitti radalla 32, se meni vähän suorempaan ja jäi vajaaksi. Se ei ehkä tullut yllätyksenä sillä radalla. Kotireikä 3-1 ja 2-8-3-2. Kyllä. Kaikki kun on TV-soita katsellut, niin on varmasti nähnyt, että se, no, se kääntyy vähän eri lailla tuolla perällä tuo 3-2. Niin se pitää oikeasti saada sinne ulos käymään. Siinä ei sisäkautta vahingossakaan käy. Mika pelimiehenä sen keveyksen jälkeen teki kyllä kaadon seuraavaan ruutuun. No, se oli kyllä
harvinaisen heikko. Kun muuten ne on ollut ihan hirmu hyviä ne heitot. Kerännyt näkemään, että varmasti kaikki näette Rasmukselle ja Vitonelle, arvelen, että ylipuolelta ja tuo Edvallilla, mutta ei, mä oon ihan väärä kaveri. Rasmus on vasta menossa heittämään. Rasmushan tekee täällä aina karsinassa jossain välissä 14.60. Hänen pallot pyörii todella hienosti tähän halliin, tätä hallia varten. Tuttu nimi itsellekin, muistan. Uskaltaisin väittää, että on voittaa nyt karsinan täällä varmasti ainakin kerran. Hienosti heittää. Pituutta ei kuitenkaan ole liikaa. Moni tykkää sanoa, että vaan pidemmät kaverit voittaa kiertäjällä, mutta Rasmus näyttää, että ei se ehkä vaan ole niin. Ja eihän sekään ole paljon yli 2 metriä, niin kuitenkaan tuo EJ Täket. Ei ole ihan koripalloilla mitossa. Joo, ei kyllä mä nyt muistan Rasmuksen just ton heitosta, niin se on ollut täällä. Voisiko tosiaan vaikka heittänyt joku pitkän matkan yli 15 kuin viime vuonna tai sitä edelleen, joku tällainen. Mä muistan päästä, kun tuli joku 15-60 tai joku 70, aivan hirveä tulos, anteeksi, tosi iso tulos. Silloin kun hänellä se on käynnissä, niin hänellä tuntuu olevan täällä todella iso pesä. Niin kuin tossa nähtiin, että hyvin. Ja olisiko heittänyt pressille joku 300? Just no, joku viime vuonna tai toissa vuonna. Ja taisi aloittaa joku finaalikin 3 siellä. Joku sellainen. Sunnuta aamuna. Joo. Toinen kaveri, kun tekee täällä aina kaatoja jonkun erään, on Markus Jansson. No, sillähän oli se yksi, mikä todettiin jo Timon kanssa tänään, niin yksi vuosi oli 300 ekstrassa 3 kiihdytystä. Ja ethän se sen jälkeen enää sitä maksa, kun sä oot heittänyt yhden 300 karsinnassa. Silloinhan se on heittänyt finaalissa vielä 2 lisää, niin. Saiko se 3 heittoa sitten? Sai! Noni. Se menee ihan oikein. Se meni mut oikein. Mutta että kukaan jos heittää myös yhden satolla, en muista sitä. Mutta jos heittää yhden 300 ja sitten se menet uusimaan, niin se on vähän erikoista maksaa siinä vielä se. Katsotaanpa sitä Mika taas, jos se kestää paineet, kun me katsellaan. Ja tää on se koukkaava rata nyt. No niin. 186 päälle tarkka. No ei nyt vielä julisteta 100 varmaksi, mutta nyt mä sanoisin, että finaalin todennäköisyys on jo 9:llä alkava. Aika hyvältä prosentit näyttää, joo. Fiorentino ei nyt ole vieläkään 5.50 ja onko jo 4. yritys Antoniollakin. Niinkö? Mä oon hänet jotenkin missannut täysin. Se on radalla 12 ja näkyy just tuossa kameroissa tuolla kakkosvitonen pystyssä. Äskeisen hän oli kyllä keilaamassa, mutta en ole huomannut häntä missään välissä. Mutta ei ole kyllä joo, ei ole. Ja on myös pärjännyt täällä ihan hyvin. Tosi hienosti on joo. Niin joukkueen kanssa kuin Italian joukkueen kanssa kuin yksinkin. Ainakin silloin oli melko korkealla. Ei ihan päässyt telkkariin juhlavuoden siinä isot rahat. Kyllä. Sen Nathan, miten nyt sitten äänetäänkö se Lajos Blue Out, whatever. Jotenkin täällä on vaikka porukkaa, niin aika seisteinen tunnelma talissa. Ja sanotaan, että jopa vähän vähemmän ihmisiä kuin mä olisin odottanut, että perjantai-iltana on. Sama juttu. Mun mielestä äskeisen aikana oli enemmän porukkaa täällä. Ehkä huomenna voi olla, että tulee sitä. Toivotaan. Finaalihan alkaa jo huomenna. Nythän näin se on aikana. Hyvä tänä vuonna se TV-lähetys sunnuntaina. Se on ollut nyt useamman kerran livenä. Nyt siinä on pieni viive. Oliko se 1,5 tuntia?
myöhemmin alkaa kuin pelit täällä. Mut lähetyksen kesto on tunti 40. Ja just se on niin lyhyt, että ne, jotka ei silleen seuraa keilailua täällä ja näin, niin ne katsoo varmasti sen TV:stä tietämättä. Ja sitten taas keilailun, jotka on täällä ja menee kotiin kattoon, niin kyllä sä nyt pystyt sen verran olemaan pimennossa, että ei tiedä miten on käynyt. Ja siinä pystytään just sitten leikkaamaan kaikki tavallaan ne turhat jutut. Mä syytän Pasi sua tuosta. Niin mä jinksasin sen, kun sanoin 90 jotain. Niin. Mut pystytään jo siihen sunnuntain telkkariin semmoset turhat ajat. Mä uskon, että me saadaan hyviä haastatteluja vähän lisää siihen. Ja aivan, kerkee täyttämään sitten hyvällä, niin, hyvällä materiaalia, jos siinä käy sattuu olemaan niin, että on, ei ole riittävästi materiaalia aluksi. Kyllä. Sitäkään ei tiedä koskaan, kuinka pitkään se 300 uusinta kestää ja ne on muita juttuja. Niin, senkin pystyy esimerkiksi nyt näyttää. Edellisvuosina se on tainnut lähetys katketa jo, ettei sitä olisi pystytty niin näyttää joo, sen. Aivan. Pitäisikö nyt sitten maalata, että mikä paikkaa on? No meidän kanssa sitten saattaa paikata. Nyt tarvitaan kyllä kierrettä. Joo. Silti vielä 170 päällä. Tässä yritän selailla näitä online scoringia ja ei ole kyllä hirveästi tuloksia tai ihmisiä, joilla olisi niin kuin hyvää tulosta tulossa. Mikalla on toi 170 päällä? Näetkö sen Oliver Dahlgrenin sieltä? Oliverilla on tupla, sitten tuli tommonen ysireikä ja sitten tripla, eli 17 päällä, 156 päällä. Eli ihan hyvin menee. Neljä ruutua tätä sarjaa, eli se on jo hyvä tilanne. Missäs meillä oli toi Davoli? Se oli tuolla. Ei ole tuplaa ja yksi tyhjä, eli 180 tai 190 kymppiruutu jäljellä. Sitten siinä alkaa jäämään vähän kiire taas tuon 16 yrittää. Williamilla teki tuplan kyllä sen 8 ruutuun, mutta nyt on jäänyt 2 keilaa ja ollaan vähän alle pari vauhdissa, eli se on siinä 100 päälle. Ja semmonen 470 ei se tule ihan automaattisesti, varsinkaan tässä vaiheessa. Mukkularamillakin on vaan 4 päälle tää sarja. No nyt vähän lähti tuurilla. 2.30 lopulla niin pääsin just siihen vähän yli 900, mutta ei siinä kuitenkaan hirveästi huilinvaraa vieläkään, se, vaikka saisi loput. Tämä on tosi tärkeä toi, se 470 on kyllä aika paljon helpompi tuo 500. Tuolla on kaksi, no siinä Oliverin kanssa skeela, mennään vaikka sinne. On Niklas Sörensenillä kans isosarja tulossa. Saattaa päästä tommoseen vähän yli 100 päälle. Sörensenillä oli äskenkin vähän yli 11 ennen viimeistä. Sitten aloitti 4 jonolla, neloskeilla, siitä huti. Niin sitten ne tuli vähän liikaa rasvaa siinä keskellä, kun yritti kierteellä paljon. Joo, ihan oudon näköinen. Meni siis reilusti ohi. Sitten tripla. Joku reikä, mutta se ei ole suoraan sanoen ehkä, no tietysti joo, olisi se just ehkä riittänyt sitten siihen Martinin edelle siihen kiintiöpaikkoihin, että olisi jäänyt sauma, mutta sillä ei ollut väliä, että se oli tyhjä se kasiruutu tai paikko. Niin. Rasmusta nähtiin tuossa pari ruutua sitten. Hänellähän oli 74 päälle 3 ja on jatkanut 9 ruutuun asti, 10 ruutuun vetämättä. Sieltä voi tulla vielä 270 tasan, sitten olisikin jo 940. Kyllä. Oli hieno kaato Dahlgren. Ei saanut Mika tuplaa tuohon. Eli 170 päälle on 4 jälkeen.
Kohtuu hyvinhän tuossa se, vaikka siinä oli se konerikko, niin näyttäisi nyt, että noi on kirinyt. Siellä on toi 27-28, niin siinä on kolme ruutua. Mutta ei se nyt, se menee kohtuun nopsaa kiinni siitä. Plus sitten niillä pelaajilla, jotka on siinä, niin ei kyllä mitään finaalipaikkayrityksiä näköjään enää, kun on 6-20 parhaimmalla. Ja ei tuu tähän mitään. Se on tommonen kaksi kertaa kun ruudussa heittää, niin siinä menee ikävä kyllä vähän enemmän aikaa. Mä sitä tänään kokeilin ihan riittävästi. Onks tää varmaan tanskalainen tää Niklas Sörensen, joka meillä on kuvissa? Uskaltaisin väittää joo, ja näyttäis olevan hihassakin tuo Tanskan lippu. No nyt kato, tuli taas 2.90, niin se olisikin 9.36. Niin. Joo. Kiva puolituntinen siihen. Se meni sisäkautta. No. Ei haittaa. Ei näköjään. Aivan kuvan oikeassa reunassa oli Rasmuksen Edvalin heitto. En tiedä oliko ensimmäinen vai toinen kymppiruus, mutta seiska jäi. Eli 249. Mä luulen, että se on kymppiruuden ensimmäinen. Niin, koska online scoring, missä ei ole vielä mitään laitettu kymppiä. Ihan rataan 10 asti mun mielestä 8.93 tuolla alkupäästä lähtien oli paras tulos. Ja eipä tässä sen jälkeenkään ole montaa. Että mikä on kai seuraava tuossa 15 kun 9.70. Davolelle ei tullut tuplaa kymppiruutuunkaan, niin se on 181.924. Meillä ei nyt tässä pöydällä ei olekaan totaalia niin kuin ennen tai edeltävän erän jälkeen. Tämä on joku vanha. Täytyy kyllä ihmetellä, että miksi Carl Eklund vaan jaksaa heitellä, kun on 14.32. Niin. No, on kyllä vähän erikoinen strategia. Niin kuin, no, nuoruuden innolla. Niin just, että mikä idea siinä on. Kun eihän siinä ole enää mitään jännitettävää. Hauska sattuma, että isänsä kanssa pääsi pelaamaan tuo erä. Siitä tiedä, onko se hyvä vai huono juttu, mutta... Dahlgrenilla on lopulla 2.40 ja se on 9.80. Erään kärkipaikka yhdellä kaudella. Se tuli. Ei kyllä sen näköistä vielä, että missaisi taskua, vaikka menee vähän suorempaa tai ulkokautta. Se, että se edeltävä kaato nyt oli, että olisi voinut jäädä jotain, mutta... Kerrottakoon kuva ulkopuolelta, mikä on tässä ihan meidän edessä. Heitti mielestään, näytti sitä kropakieltä, että oli tyytyväinen, aika tyytyväinen heittoonsa ja se meni ylipuolelle. Niin kutonen on pystyssä, joo. Mitä siinä jännitystila voi olla päällä? Minkälaisen muutoksen joutuu tekemään? En tiedä, säkin heitit tuolla 11-12. Siinähän oli äskeisessä kierrässä aikamoinen ohituskaista sisäkautta vajaaksi. Pallo tuntui kääntyvän aikaisin, ei paljon, mutta aikaisin, ja sitten tuolla peräpäässä kovinkin vähän. Tuli 9.80 Dahlgrenia, on keula. Mä oon jotenkuten kartalla ja mä luulen, että siis Dahlgren johtaa 9.80, Mika 9.70 ja sitten seuraava taitaa olla tuo Davoli 9.24.
Ja siinä heti perään 9-2-2 tuolla Edvallella. Niin William Svensson ei tainnut saada. Ei tullut tuplaa kymppiin, tuli kaatopaikkusta 96 eli 904. No niin. Elikkä meillä on sitten 5 tai 6 kaveria, joilla on 100 päälle 4. Ja tietysti toi Sörensen niin teki sen 268, 914. Joo. Tämmöisen päätöksen. Me mennään tuohon katsomaan, mitä Mikalla menee tähän arvauskohalleen toiseen ruutuun. Onkaan toi nappula se, että sitten kun halutaan katsoa tuloksia, kokeillaan siitä. Mennään kokeilemalla. Sitä nyt löytää. Tähän me saatiin noin kokonaistilanne ennen tätä erää. Nyt se on tuossa käytössä. Näytti menevän 2-3 rimaa ylemmäs, Mika. Tää. Aika erikoinen. Niin, siis snadisti paksu, mutta ei kuitenkaan nelospaksu. Ja joku keila meni. Meidän 70 jotenkin kummasta. Kutonen meni 10 edestä. Se oli lähellä oikeita muutosta. Vähän oli vielä. Sanotaan, että ehkä heittoon nähden oli ihan ok, ettei tullut kaatoa, mutta miten 10 jäi, niin se ei ollut semmoinen niin kuin normaali. Ei ollut perusringeri, eikä todellakaan ollut jo. Niin toi itse asiassa, meilläkin on kaiken näköisiä nimityksiä, mitä tapahtuu ja sitten sille, mutta toho ei kyllä ole, että mikähän kymppi toi oli. No, sanotaan sitä Mika kymppi, koska se on tähän mennessä ainoa, ketä mä oon tänään nähnyt. Joo. Jos kerran on Jokke kymppi, niin Rami sai siinä nopeen silmästä kerkesi näkemään tuplan ja tarvii sen ison lopun. Varmaan ei kauaa me saadaan. Sieltään 4 tulosta näköjään ei vielä, että voidaan painaa tosta päälle vaan katellaan. No niin, kyllä se oli se nappula. Eli oltiin me tilalle taas taju kohdallaan. Oliver Dahlgren 183 päälle. Hyvä tilanne. Ottaisin mielelläni. Mika 170 päälle. Ja sitten onkin toi hirmu pomppu. Ja tosiaan Davoliolla on se tulos, jolloin sille ei ole enää niin ehkä väliä. Ja kyllä tuolta 9.20, 9.14, 9.04 pitää aika hyvin jo kyllä laukoa toi loppu. Että 6 kaveria, jolla on 100 päällä. Äsken oli 11. Joo. Ja lähes puolet vähemmän. No, ehkä meidän ei tarvitse tuota enempää kattoa. Se on nähty tosta, niin otetaan pois. Ja mikäs tuossa nyt on? 13.69 on 28. Jos kuvitellaan, että siitä menisi vaikka vaan noin 2, mitä on tällä hetkellä. Sitten sillä tuloksella oltaisiin 30. Kolmas kymmenes, jos huomioon sitten taas olisi sitä 4, mitä tänään on ollut 4 ja 5, niin siinä havinoilla se. Minä uskon kanssa, että aamulla voi tulla yhtäkkiä hurahtaa aika monta, kun jos tuolla yöllä varmasti onkin pakkasta, niin kuin on luvattu. Niin, se taisi täälläkin tulla lähemmäs 20 pakkaneen niin kuin alimmillaan yöllä. Pitää panna rotsi päälle. Sami saikin siitä sen kolmannen ja Mika myös kaatoi, että pojat kartalla. Ei oo mun mielestä Rasmuksella tätä ennen tulosta. Nyt on radanvaihto mennyt
Reikä paikko reikä, ei paikkoa. Ei ole tulosta. Kohta tulee kiire. Nyt on enää 107 päälle ja 18 ruutua jäljellä. Ja vielä pitäisi ykkös-kakkoselle mennä viimeiseen. No joo, se kuulostaa. Ei välttämättä ole se paras huonolta lähtökohta. Tosi siellä on Vallo Lees 5 alusta ykkös-kakkoselle ja 8-6-3-4. Mitä hyökkäyksen aloittanut? Joo, no jo Vallo ja Ulari tuli tutuksi just kun Pärnu Openissa tuli käytyä vuosikausia. Niin no ihan hyvä heittoisia kavereita. Ja nyt osku näyttää tossa, että Antonio Fiorentinolle ei enää jatkanut, oli 7-5-5, mutta eikös tossa ollut joku, jos keskeyttelet, niin... Ei kai saa seuraavana, tai saako seuraavana päivänä heittää vai? Niin, mä en itse enää muista nykysääntöä. Niin. Toivottavasti ei ole kuitenkaan ainakaan sattunut mitään. Kunnolla pahasti kiinni, rikki anteeksi. Oi, täysin tyytyväinen heitto, se jäi siihen kivasti, mutta sitten ei kuitenkaan tullut kaatua. Tapeeseen meni. Ramihan on ollut todella hyvä niin kuin täällä näissä erikoiskisoissa. On joo. Voittanut paljon pelattuja sarjoja joku 700-800 välissä. Hieno muutos ja nyt näyttää pallonreaktio aika hyvältä Mikalta. Nyt, no, sä saat sanoa ne prosentit, mä en viitti, koska sitten se hakkaa, mutta se kuulee siitä. No, mutta hakkaahan se muuten. Kyllä mä pidän siitä 90 jotain luvusta kiinni vielä, vaikka kieltämättä se, kun jäi tasku pystyy sillä yhdellä heitolla, niin se oli vain tää. Ui. Siinä mielestä tulla liikaa kiertepaikkoa. Viljan Svenssonilla sama juttu kuin tuolla Rasmuksella, että ei ole hyvä rataparien vaihto tullut. Joku kaksi tyhjää joo. Alkaa olla kypsynyt se erä Viljamin kohdalta. Kyllä. Ja alkaa olemaan vain pari hevosta jäljellä tässä, kyllä on realistinen sauma. Oliver on aloittanut tuppaalla, eli halunnut jostain 90 päällä. Että millä radalla Oliver on? Hän on siellä 28. Voidaan käydä sielläkin. Käydään siellä vaan. Siinä on, kato, nää Hella, se kutsuttu Hellströmi myös. Tää on vielä, huomaatteko, hyvä kamera. Tää näkyy täysin selkeästi noin. Ja sit se siitä seuraava, niin se on vanhempi, huonompi resoluutio. Niin siinä ei näy noista tauluista oikein hyvin. Mutta se on just laitettu sen takia sen finaalipäivän, kun tuonne loppuunhan tehdään sitä TV-setupia, niin meillä on sitten kaikista näistä, missä heitetään, niin hyvä resoluutioinen kamera. No joo, joo, se on jonkinlaista pläräämistä noiden kamerojen asettelussa. No tässä on kyllä joo, kun ei tuskin säkään ole yhtään mua lahjakaampi näissä jutuissa, niin johtoa on ties missä paikassa ja kuinka paljon, niin tää ei laiteta vartissa pystyy tää homma. Joo, jos tää pitäisi meidän tästä purkaa ja sitten asentaa uudestaan, niin ei kyllä ei varmasti onnistuisi. Ole. Ei. Vaikka malli esimerkiksi tässä on jo. Vähän meni suoran näköisesti, ei ollut kameroissa Mika pikku pompullakin, mutta silti kutonen vei kyllä taas hienosti kympin. Aivan samaa katoa, että tuntuu, että tosta ei välttämättä kyllä kymppi hirveästi liikana, mutta hienosti löi. Ja nyt on jo tripla, eli se on taas tarkkaan 189. Muutamia keiloja saa hukatakin vielä lopussa noissa 15 ruudussa, mutta nyt kun toi on hallussa, niin ehkä tohon olisi hyvä tehdä vielä pari lisää, niin on pikkusen hengitysvaraa siihen. Sunnuntai aamu niin, olemaan on mielessä. Se. Niin, kyllä. Ei ole enää monen kaadonkaan edes perässä sekään. Mutta tuo on yllättävän kuitenkin tasainen tuo. Niin, jos me mietitään, että se putkistoa me äsken sanottiin sieltä 10, että pääsee, ja se on siis 14-13. Eli sen ohittamalla on aika hyvissä siihen sunnuntaille. Niin, tässä tuo Oliveri ja Mika pitää just siinä kaksi per erä lahtia aika lailla, sillä näyttää toki. Eihän ne vielä saletissaan, mutta hyvältä näyttää molemmin puolilta.
samalla pallolla jatkaa kuin äskeinenkin. No nyt meni tolleen suorempi linja, niin ei hidastunut missään vaiheessa. Ja Oliverilla on kyllä yksi tavallaan huono juttu tuossa vielä edessä. Kato joo, mä niin, tiedän nyt, mä tiedän. 31-32 viimeinen ratapari. Se on vähän hankala joo, silloin kun joutuu olemaan ylempää varsinkin pelaamaan. Just tommonen heitto 3-2 on ihan surkea. Niin. Ja mä en muista, onko hän käynyt täällä aikaisemmin pelaamassa. Ja tuskin ehkä on mitään semmoista. Ei täyttä varmaan muistikuvaa niin hänellä hallista, mutta on Oliver mun mielestä täällä pari kertaa ollut jo. Se oli se lane-mappäys, kun tehtiin EM-kisoihin silloin toissa kesänä, niin siinä kyllä näki suoraan, että se vahvisti sen fiiliksen, mikä siitä on, niin ei kannata heittää ylempää sisäkautta. Siinä pitää saada pallo kääntymään aikaisemmin. Tuolla Niklas Sörensen on aloittanut tämän sarjan, kaatui ysipaikko tupla, mutta on ilmeisesti kartalla ja oli kuitenkin 9-14-4, että se on hyvä. Hyvä tilanne radalla 19, eli tulee sitten 15-16 seuraavaan, missä Mikahan äsken heitti sen ison sarjan kanssa. Tai iso konni. Noin toi kaikkien kaverit 3690. Joo. Tänä vuonna ehkä niin vaikea kuin tuossa. Ulkopuolellakin on vähän kuivempi kohta, mitä voi, vähän voi nojata, mutta ei silti helppo paikka ottava ole. Nyt meni vähän aikaisemmin ulospäin. Mä oon todottanut vähän silti. Vajaa kuitenkin jo, että. Ei se. Ei kestä kyllä, että jos lähtee vähän kovaa tuosta. Koivuniemi mainitaan teki jo neljännen. Aletaan olla jo aika lähellä sitä, se on tarkkaan 199 päälle, niin sunnuntaille pääsyä. Ja nyt finaalipaikka on jo kuitenkin se parikymmentä pistettä hyvää. Oliko se 19-20 oli se Sörensen? Kyllä. No nyt tuli paikka just. Siinä on ikinuori Kimmo Lehtonen myös. Voidaanko sanoa ikitikki? No, sanotaan vaan. Tässä ei ehkä ole nyt. Mennään tuohon Mikaa katsomaan. Siinä on kans Rami Gao. Jäi se vähän paksu ysi siihen neljänteruutu äsken jäi kolmoskeila. Tässäkin on muuten kamera. Ei näy niin hyvin noi näytöt tuossa, mitä ne keskellä hallia on. Ihan niin pehmeä, vähän oli nykyvä. Se oli aika huikea heitto. Kyllä. 209 päälle. No nyt ainakin voidaan olla sitä 90 jotain prosenttia, että pääsee finaaliin. En usko, että pitäisi olla näin, ja tuossa katselen tuonne CS8, ei sielläkään näytä, että täysin pelaamatonta pitäisi olla. Mennäänpäs tuonne ihan alkupäähän, siellä on toi pallo on jatkanut ja kymppiruutuun tulossa 258 saumaa, sillä pääsi 11-20. Siinä on Santtukin lopettelemassa. Ja on hyvä puoli, että ei tarvi mennä tonne aivan loppupäähän, vaan pääsee 5-6. Kyllä.
Sillä on myös nelosella, kakkospela ja Robin Perssonilla pieni saama vielä. 869 ja 258 saama, niin käytännössä tasoissa ton vallon kanssa. Niin loput, tai siis loput 12 ruutuun, niin pari kertaa saisi jäädä. Hän on kyllä riittävän hyvä keila, että se voi tosta tehdäkin se. Meni kyllä suoraan vallon heitto, mutta ei ole lähelläkään mennä silti paksuksi. Ja Mika jatkaa täällä meidän edessä. Peliä nyt on jo 219 päällä. Joo. Jalka ole niin kutsutuissa saleteissa. Joo, ei William ja Rasmus ei tästä erästä nyt kyllä mene jatkoa. Niin ne on jo kovinkin vaatimattomat sarjat tulossa, että se on enempi varmaan ruvetaan jo stressaamaan huomista. Tai siis helpottamaan tälle päivälle ja keskittymään huomiseen. Tää on totta kai tosta kohta heittävät vielä varmaan pari heittoa, niin kuin ne molemmilla on. Ei tule lähellekään 200 näihin, niin teoriatkin on alkaa. Tää on mennyt. Mä tarkoitin tuohon illan heittokilpailuun. Aa, se 250 extra joo. Toi Davolikin on aloittanut triplalla tämän sarjan, mutta sen jälkeen ei ole tullut tuplaa, eli se kohta on kiire siihen parantamiseen. Ja tuli taas paikko siihen, että on 8 päälle siellä 19-20 rataparilla. Mennään vaan tähän taas Mikan kaatoilottelua katselemaan. Tälle Ramille kyllä tärkeät kaksi ruutua. Tuo 150 päälle olisi paljon kivempi kuin 110 tästä 20 päälle. Aiko nythän mä ajan. Ei, näin tosta 230 väärin. Mä jo luin ihan päin hemskettiä. Ei tuu 220 lopuilla. 2.30 rami saa. No, niin eli 11.20, päälle, mutta siihen pitää paukuttaa vielä se 2.50. Ui. Vähän myöhemmin uloskanta, hieno se tuli takaisin. Nyt alkaa jo. Nyt pitäisi riittää öhjä jo tuohon. Siis saa hukkaa keiloja jo. 229 päälle, jos se oli se putkisto, oliko tuossa 213 päälle sen ohitus. Se Oliver Dahlgren, niin voidaan katsoa sitä sieltä 2728. Tulee vaan tää nopeasti rami heittää. Ja tuulihan se sieltä, hyvä vajaa. Dahlgrenikin on 19 päälle tätä, eli 202 tarkka. Tässä toki siellä on se 3-1-3-2 on vielä tallella, että sitäkin silmällä pitää ihan hyvä saada vähän jo finaalipaikkaa ajatellen, niin hyvä, että mahdollisia vaikeuksia. Niin jos ei hänellä ole tiedossa se 3-2, niin voi olla helposti tulla siihen pari 20. Kyllä. Sarjan alkuun. Ja
Laittakaa ihmeessä chatteja kysymyksiä, jos on. Me vastaan parhaamme mukaan. No. Täällä tulee kaikki huutaa meille korviin, niin, niin pannaan no, Tomikaa tähän niin taululle sitten. Ja me voidaan mennä takaisin tuohon Dahlgreniin tämän ekan heiton jälkeen. Pysyy 28 päälle, mikä no. No, eiköhän se osu. Eiköhän se osu. Aika hyvältä näytti heitto. No, sieltä tuli tommonen 2-12 päälle. Osalle juhlava messengeri ja joillekin ihan arkipäivää. Oliver heittelee tommosia kovinkin usein. Sinänsä oli hänelle hyvä juttu, että se osui siihen, koska hän on tuohon kymppiin on välillä osuminen välillä hankalaa. Tuossa oli ennen joulua oli se memoriaali, Fire memoriaali, niin vaikka Juho voitti, niin se heitti joku 10 kertaa ohi yhdestä siihen finaaliaikana. Niinkö? Joo. Tuli vaan joku tekniikkahäiriö. Suuri osa oli kympistä, niin mutta sitten oli myös muutamia muita. Ja, mut kaatopeli toimi, niin voitti kuitenkin kisan. Nyt olisi Ramilla kyllä ihan. Tässähän me varmaan saadaan vastaus siihen, että onko Mika porannut pallon. Viet kokeilis ylimääräistä. Ei näytä siltä, että kokeile ainakaan. Se tuskin on sitten porannutkaan tuosta step-downia. Nelonen jäi ja eli Rami on noin 100 päälle. Nyt tarvitaan kyllä kovinkin iso sarja. Ei ole enää pelkästään omasta pelistäkin, siinä pitää jo vähän käydä tuurikin. Katsotaan täältä toi Dahlgren sitten. Jännästi kyllä, kun Mikalla ja Oliverilla molemmilla on nyt yli 200 päälle, niin seuraava onkaan melkein 100 pinnaa niistä sitten. Joo, hyvin erikoinen, koska täys erä kuitenkin. Niin. Nyt mä sanoin, että jos tää on kaato, niin kyllä me finaalissa Oliver Dahlgren nähdään. Se, että onko, no ei ollut kaato, mutta onko tosiaan 16 joukkoa, niin. Ja totta kai kaikki saumat säilyy vielä. Paikalla on 210 päälle. Se todistaa meidät vääräksi, että 270 siihen viimeiseen. Niin, kyllähän mun mielestä taisi toi Mäkkikin joskus, kun se kävi täällä, Team Mac, niin heittää 300, just 3-1-3-200 parilla. Sitten mä kysyisin, miten siinä pystyit heittämään, niin. Että, no, sehän on tosi helppo, mutta niin on joo. Se on yleensä hyvän pallonreaktion merkki, kun ei huomaa radoissa eroja. Tai sitten täysin huono pallonreaktio. Oho. Nyt joutuu vähän miettimään. 198 päällä. Käydään katsomassa tuo Sörenssinen kymppiruutu, jos keritään. No. Onks mä taas 9, anteeksi, väärä nappi. Olen pahoillani. No se on jo ekon siellä. Siellä on näköjään 9 paikkoa, eli 130 päälle. Joo. Taitaa olla sillä erään kolmas. Kyllä. Tai mä en tiedä, miten se double oli on, mutta. No, hän on siellä, joo.
mutta Davolion tulos alkaa olla silleen niin kuin irrelevantti. No itse asiassa 170 päälle, jos tekee 10 ruudun tonteeksi toisen okay, vielä. Okei, no joo. Kyllä siihen, on vielä joo, saumaa joo. Siihen 240. Chatissa kysytään, että joko mun jälkikasvu keilaa. Kyllähän on silloin tällöin keilannut, mutta ei ole täysin positiivinen asennus tuohon keilailuun, kun keilailu on ollut se pahis, joka on vienyt mut kotota pois paljon hänen nuoruudessa. Hän on enempi mukana tuossa käsipalloa pelaa paljon. Siellä on iso seura siellä meidän kotihallissa. Jäikös? Sehän on Ruotsissa tosi iso laji. On tosi iso laji. Suomessa se on niin vuosivuodelta vähän tuntuu hiipuvan vaan se käsipallohomma. Ei siellä meillä Partille Areenassa on se meidän keilahalli, mutta on myös iso käsipalloareena CVH-joukkueen, joka on Ruotsin suurin ja ihan jopa Champions Leaguea, Euroopan Champions Leaguea voittanut kai pariin kertaa. Ruotsihan on ihan maailman tasollakin kova. Kyllä niin, niin miesten kuin naisten puolella. Joo. Siellä oli itse asiassa just oli naisten EM:t Göteborgissa. Joo. Siinä Paavo Saarinenkin on. Niin, no eikö se ole se Tikkurilan hallinpitäjä? Niin. Paavohan kävi tänään jo täällä. Aa, niin, nyt mä ymmärsin. Meillä on pitkä päivä tässä. Joo, sen takia oli vähän hidas sytytys. Eli siis toivotaan, että mainostetaan ihmisille, että tulkaa toki katsomaan tänne. Joo, siinä kuvissa tosiaan Oliver Dahlgren, niin mahdollisesti tulee toinenkin tyhjä. Sitten siinä jääkin ja jää. Jännitettävää tuonne viimeiseen, koska se on 186 päälle. Kyllä. Mutta joo, sitä toivottiin, että mainittaisiin. Oliko se, että jos ostaa huomennakin vielä, niin se on 20 on molemmat päivät ja päivälippu on 10. Huomennahan on siis kaksi erää vielä. Kello 10 ja kello 14. Sitten on Desperado 17.30 ja finaalin ykkösosio huipentaa huomisen illan, joka starttaa aikataulun mukaan 19.30. Ja sitten sunnuntaina lippuja on kuulemma noin vajaa 100 jäljellä, koska tietysti näissähän on asiakaspaikkamäärät määritelty, ettei voi rajattomasti tulla. Mutta jos on kiinnostunut tulemaan, niin varmaan silloin aamusella tulee sitä eka erää katsomaan, niin saa huomiselle. Ja onko se sitten vielä silleen, että pystyy ostamaan niin kuin huomenna aamulla, niin saa sen kahden päivän lipun kyllä vielä. Joo. Niin onhan tämäkin, vaikka siis nettilähetykset on kivoja, kun on näin mukavia kommentaattoreitakin, mutta paikan päällä keilailu on silti kivempaa. Niin suosittelen tulemaan tänne. Ja Bolmasteri on kyllä semmoinen turnaus, missä on myös yleisöä paikalla, koska niin kuin muistat, Osko, on usein keilattu ulkomailla, että ei ole kyllä ketään katsomassa. On, ei, täällä on joka vuosi. On kyllä upea määrä ihmisiä katsomassa ja upea tunnelma. Hieno tunnelma, joo. Siinä aika erikoisesti samaan aikaan, melkein lähes samaan aikaan, Oliver ja Mika. Puhkasut, joo. Ja oliko se Mika oli nyt tarkka, siis 227 päälle. Toki mä uskon, että hän paikkaa tän. No eipä paikannu. Nyt siinä. Se on just sen putkiston kanssa samassa, 213 häviää, päälle. Pari pinnaa, aika monta pinnaa tossa. Mutta se finaali mä edelleenkin on sitä mieltä, että se on kyllä, lähes 100. Kyllä, mikä on finaalissa. Se tarvii 140. Niin. About saletti ja tietysti voi 13.60 jotainkin riittää. En osta koskaan tiedä.
moni tuossa huomenna heittää tuloksen. Käydäänkö me katsomassa? Mua vähän kyllä mielenkiinnosta tuo, miten Oliverin tuo vaihto menee. Aloittaa tuolta 3-1:ltä, eli niin sanotusta helpolta radalta. Saa vielä kymppiruudun tuohon 3-2:lle. Niin sehän onkin mukava se tilanne, että ehjä pitää tehdä, että pääsee. Siinä voi käydä kummelit ja ehjä riittää. Me on hävitty tää matchi. Nyt meni ainakin ulospäin ja tuli todella hieno kaato. Ja kyllä se tolla lailla toi 3-2, kun heität sinne, niin se toimii, mutta ne sisäänpäin missaukset ei ole niitä parhaita ideoita. Siellä kun vanhempi Palermaa senkin tulee, niin tuon napipainokset ei nyt ole osunut. Pyydämme anteeksi. Mutta niin kuin nähdään, Davoliokin nousi vielä siihen tavallaan isolla sarjalla pelaamaan siitä top 16. Ja kyllähän sitten Sörensen, Vallolees, Persson isolla sarjalla, siinä on vielä muutamia, jotka voi päästä sitten siihen finaalitulokseen. Ei ole hirveän montaa pelaajaa enää, mitä jännittää sillä lailla tässä viimeisen sarjan aikana, että pystytään ihan muutamia ratapareja seuraamaan. Koska melkein sanoisin, että tuosta Mukkulan alapuolelta ei kyllä enää pelata finaalipaikoistakaan. Teoriassa joo. Kolmosta siis pitää kyllä olla tähdet kohdallaan. Kyllä. Katsotaas mihin toi muuten meni toi. Katoo heti ykkösen ohi mennyt jo Felix Möllerillä. Felix on siinä joo vetänyt meidän nuoteilla, että ensiksi turpaa vasemmalla ja sitten vajaaks toisella. Mielenkiintoista nähdä toi, mitä tapahtuu. Kerrottakoon tuolta, että mikä teki toisenkin kaadon tuossa oikean puolella tarjolla. Tulee sitten kohta tuonne seiskalle sitten. Millä se rataparilla tuo Davolio on? Pystytään katsoa. Se on tuossa 2-6. Aloittanut kaadolla. Sörensenillä on paikko. Hän tarvitsee no, 4 jo noissa. Eikö 5 jono ainakin uskaltaisin väittää tarvitse, että pääsee tuonne 13-60 ja sekään ei välttämättä riitä. Ei. Vähän suorempaa ja ei siihen se jakatu sitten. Tuo oli kyllä vähän haipakka vauhtikin. Hyvä hänelle, että jäi vaan tuo 2 helposti, jos voin jäädä tuo 3-6 kun nähtiin 2-80. Siinä ei kyllä, rata ei anna yhtään niin kuin anteeksi noita, jos missaat tonne päin. Hän on kyllä varmasti tuon ysipaikko on tyytyväinen tuon heiton jälkeen. Niin, saa nähdä nyt, että mitä funtsailee siitä, että... Se ei sanonut oikein radasta mitään anteeksi. No niin, infoa todennäköisesti, kun ei ollut varmaan hänen paras heittonsa. Ja sitten jos tuosta niin kuin ei kuitenkaan hirveän paljon enemmän ulospäin lähde, vaikka lähtisi ehkä vähän hiljempaa näin, niin se voi silti jäädä siihen sutimaan. Että... Katsotaan. Ja kun ei siinä nyt oikein mitään 180 kannattaisi heittää. En nyt tiedä kyllä yleensä milloin kannattaa, mutta... Hienosti heitti Eerikki sieltä tuplaan. Kyllä. Hyvä alku. 2-4-2-50 mestäristykseen. No 2-4-4 silloin ohittaisi sen 14-13 tuloksen. Mika ei keretty näkemään, mutta... 70. Entä nyt tää 70. Toivottavasti paikku. Tää Ramille kans. No niin. Se alkaa kypsyä se Ramin peli jo siihen, tai kypsykin jo. Se meni teoriaan. Ja Vallolee sillä 4 ruutua, 1 tyhjää ei mitään, niin
sekin on jo, eikö siinä on niinku teoriat jo mennyt? Juu, muistaakseni, juu. Paikko lopuilla 13.62. Pienen joo. Pieni teoria sitten saattaisi olla, mutta en tykkää saumasta. Miten, mihinpä se mennään? No, mennäänkö me katsoa sitä? Oliveria. Niin. Mennään vaan. Se alkaa olla vähän se, että se on Davolion, Oliverin ja Mikan ratoja seurataan. Kyllä. Koska nämä siinä alapuolella olleet, niin niillä on jo näihin ensimmäisiin 3-4 ruutuun niin ruvennut menee saumat, että se on ainut se. Joo, ei Sören, sillä on tullut paikko lisää, että lopuilla 7. No nyt, katos. Se on. Odotti, että ei ole koukkaa. Kiva tilanne tuo. Ja näytti lähtevän jo vähän hidastumaan, mutta sitten kuitenkin niksahti tonne ja nyt ollaan vaikeuksissa. Kyllä. Niin siis, että jos toi Niklasilla on 3 paikkoa alusta, niin 13.97 tulisi lopuilla. Elikkä, no, kerran uskaltaisin jättää. Joo, ei nekään otsit ihan hirmu isoilta vaikuta. Onkos tää Oliver Dahlgren niin tuolla Ruotsin peleissä pärjäily joskus, osaat se sanoa, millainen hänen niin kuin, tavallaan yläpään kantti on? Se on aika hyvä. Se on seurakaveri Bergamonista. On pelannut noita liigafinaaleja jo muutaman vuoden ja itse asiassa viime vuonna vai toissa vuonna teki sen ratkaisevan ehjä, vaikka no, teki kaadon, mutta en mä muista oliko se kaato vai taidettiin jopa vaatii kaato siihen, että se oli varma. Ja teki sen kyllä hienolla heitolla. Joo joo, eli ei, sinänsä ei pitäisi nyt ehkä ihan tuulla yläkerrassa. Ei, että hän on kyllä, no sanoisin, että hyvä heitto tulee yleensä, kun on tarvetta siinä. Tarvetta, joo. Tässä tosin tuolta ylempää, kun vähän tulee ylittämästä, niin se tosi helposti menee sitten pitkäksi. Tai sutii pitkäksi. Joo, eikä toi äskeinen ei näyttänyt miltään ihan surkealta. Se näytti, että vähän lähtisi jo hidastua ja koukkaan, niin sit vaan nitkahti. Aivan. Jonkun pielen kulkeaman löysi sieltä. Tässä näköjään seuraava italialainen, kun on keskeyttänyt erään. Mika sai kaadon itse asiassa, näkyy tuossa viereisessä meidän monitorissa, taas oikein puolimmaisen. Voidaan, katsotaan ja juu. Oliverin heitto. Davolio on siellä, mutta sitä me ei oteta kuviin tähän. No, sai onneksi. Vähän, mun silmä näytti, että sitten vähän oikeammalla pois, vähän suorempi, vähän lähemmäksi sitä kuivaa lähti. Joo. Se on nähty. Davolio itse asiassa teki paikan, niin mennään katsomaan tota Major Mika. Niin. We've been talking Finnish for quite some time and now we've only skipping through basically through Mika, Oliver and sometimes some other guys, but that's basically the other only guys that have a chance of being new guys making the cut. Yeah. Eric Davolio can make the top 16, but he already has a final score. And Mika and Oliver Dahlgren, they don't have any final scores. Mika will certainly, in our minds, do it, because he's still over 200 and only 5 frames to go. But if he manages to find that lane 7 and be able to strike over there, he still has a decent chance to make the top 16. Yes, because worst case scenario, he can still open twice. Yes. Not losing too much just count. Just to make the finals, yeah. And last frame was 7-10, so it was quite close. Off screen, I can tell you that Niklas Sørensen did open in the fourth, and then he has struck, so if he strikes out from the fifth frame, he will get to 13-74. Okay. And I'm gonna... I think that he's the only one that is of the guys that aren't in yet that has a chance didn't to make it like still. That one at all. Grabbed it. And that Mika's shows done, that he yeah. doesn't trust the lane at all. Exactly. He washed out the first frame on that lane. That's 7-10. Second frame. We don't know. We actually unfortunately missed that shot. Now he clearly moved right and he grabbed it a bit and got it to dry early. So that next frame is going to be really tricky.
on that lane. Maybe we should check Oliver Dahlgren. He's about to go. I think we mentioned it in Finnish, but not English. 32 is notorious for being quite tight down lane. It hooks if you get it to pick up early. If you get it there late, it normally just skids. The mid area on that lane 32 is tilted to the right, so if you miss left, it's gonna stay right the rest of the way. Looks pretty. Oh, that hooked early. Wow. It seems that he moved right on the right lane, which seems to be the right case for that lane, but he did it on the left lane too. Bad choice on 31. And that it just didn't skid far enough. But he did leave that light 8-10 the previous shot on 31, so it made sense to go right also on that lane. Covers the spare, still stays on pace. Mika's turn over here, so first Mika and then Oliver. Yeah, Erik has gone double spare spare strike. It's a good game going, but he does need a lead strike a lot to get to that bye. He can leave once. Niklas Sørensen did double. But in this frame he has already left the two pin. Which means he can only get to 13.53. So which that won't yeah, be which enough. Is, no, which not is not even enough. Theoretically enough. Ringing 10. You can see that Mika's he's comfortable on that right lane. Yes. So it's just that left lane that's gonna be a big issue. And he stays 200 over. At least a double to have a chance to make the top 16. But to make sure a triple is needed. No, nyt voidaan jatkaa taas Suomea. Katsotaanpas, miten käy nyt siinä 3-2. Ja aikaisin ulospäin. Samanlainen kuin se edeltävä, tuommoinen vajaa. Niin saa nähdä, minkä muutoksen hän tekee tuohon vasemmalle. Katsotaan, mitä se double oli jo. Siinä menee vielä aikaa ennen kuin tulee vuoro. Toisaalta kellään ei ole nyt, mitä me halutaan seurata, niin vuoroa ihan seuraavan 5 sekunnin sisällä. Tuolla oli Robin Pärssönillä, olisi ollut vielä sauma, mä oon missannut, mutta nyt jäi yksi keilä, niin ei enää kuin 13.54 maksaa. Eli teoria meni. Eli Sørensen ja Persson on jo teoria mennyt. Valloleessillä meni heti tämän sarjan alussa. Ja joo, eli kaksi kaveria on, uutta kaveria menossa ja Davoli on mahdollisesti parantamassa. Näyttäisi siltä, että Davoli on ekana ja sitten Robin, Mika ja Oliver ihan about yhtä aikaa. Aha. Tarkoittaa, että hän tarvii kyllä Loput, koska sillä saa sen 2.40, mikä just ohittaisi sen 13 ja 16kin vielä lopuilla. Mut Mikalla on nyt tosiaan tarkka 200 päälle. Elikkä
Kyllähän. Nyt on varmasti tämä... No nyt on pakko sanoa, että on tripla tehtävä. Toivottavasti ei ole reikä. On varmasti hänellä fiilistä. Ei halua tuolla tuon kymppiruutua, että ei ole pakko tehdä tuolla radalla todennäköisesti. Kyllä. Onko se viime yritys? Ei todellakaan varmasti mitään itseluottamusta kyllä kohottanut siinä. Mä sanoin, että tulee kaatu. Vähän ylempää, vähän suorempaa. No. Oi. Se oli kyllä itse asiassa tuuria, ettei jäänyt reikä. Se tuli just sillä lailla lärvi, että... Siitä helposti olisi jo kyllä rinkulla tullut taulua. Mut nyt oikeastaan tolla, kun siitähän tulee paikko, niin ei sen tarvi saada varmaan finaaliin kuin yksi ehjä. Aivan. Jokuhan seuraava avaus on. Ei nelonen. Eiköhän se tossa... Radalla 8 kuitenkin, mikä on kolme kaatoa ja Springer on jäänyt. No, täällä tuli joku savolaisen Juka erikoinen. Valot sammutettiin just Oliverilta, kun olisi pitänyt heittää. Se on jännää, kun usein tuo tapahtuu tämmöisessä tilanteessa. Niin kun täällä ei kuitenkaan näitä konehäiriöitä tule yhtään. Ei juuri ollenkaan. Niin miten se nyt just tuli? Ja vielä kaadon jälkeen. Se on Felixillä tullut kaato. Se on saanut 2-3-2 niitä samanlaisia vajaita. Ja tässähän viimeksi koukkas taas hirveesti, tuli se 3-6. Ei ole ihan helppo tilanne, kyllä. Ei, kun ei saa samaa heittoa molemmilla heittää. On hänelle vähän luontevampi tyyli tuo vähän kovempaa, suorempaa. Eikö se on tarkkaa on hänellä, niin 172 päällä. Kun on 11.86. Kyllä. Siinä olisi hyvä tehdä kyllä vielä tupla. Kyllä. Tämä siis iso 70 jotain, silläkin on merkitys. No nyt meni ulospäin. Ja lähti tolleen vähän säkällä kakkoskeilla V10, mutta taskusta, niin kuin on todettu, niin aina on parempi tuuri käy kuin sen vierestä. Mika on menossa siihen heittämään nyt. Davoli, jolla... Missä se olikaan? No ei mennä 26. Siihen, katsotaan toi Mika. On tullut sai kaadon, että siinä jäi se teoria siihen 14-1 jotain tulokseen. Tuo Oliver Dahlgrenia voidaan ehkä olettaa, että hän ei loppuja heitä tuossa, että pelaa vaan siitä finaalipaikasta nyt tällä hetkellä. Hän nousi seisomaan liian aikaisin. No nyt jäi kyllä sopiva kuvio, koska tosta ei ehkä klippiä nyt tuu. Ja siitä ja meni paljon ja tulee se ehjä, niin se finaalipaikka on. Taitaa olla tuo seiskarata mielessä kovasti. Mut nythän siinä meni pystyyn. Mikalle se, että ei voi tulla kuin maksimissaan se 207. 14.07 ja sillä menisi 12, mutta jäähän siihen saa. Voi se vielä riittää. Voi, voi. Toki mitkä otsit, että tulee tupla tuossa vasemmalla radalla. Tulee, tulee. Se ei ole 90%. Ei grippi. No niin, finaali on nyt Big Finillä varma. Tuossa oli jo aika malli esimerkki siitä, kun toista rataa mietitään. Ja se heitto vähän lyhyeksi. Täällä. Tultiin aika hyvin kuviin ja mikä heitto tohon paikkaan. Pehmeästi rataa. Ja nythän onkin jo paras heitto varmasti 192 tähden päälle. Onhan siinä se top 16kin vielä mahdollinen. Pari kaatoa, niin onhan se parempi kuin Mika vaikka heittäisikin sen tuplan. Niin siellä mennään kuitenkin jollekin siellä niin kuin 11, 12 siellä. Parillakin kaadolla. Hänhän voi saada vielä siis 220 päälle. No, jos loput tekee, niin kyllä musta tulee taas sanota, että on saleteessa, kun menee seitsemänneksi. No, juu, juu. Meillä nyt se... Se todennäköisesti Mika heittää ennemmin.
tai ei todennäköisesti vaan heittää. Koska nythän tulee vuoro. Ja Oliverilla siinä on vielä parit heitot ennen kuin on Oliverin vuoro. Ja Davolio voidaan todeta, että jäi paikko, niin ei ole saumaa enää sinne top 16. Sillä on melkein saletti, että tulee tupla tuohon loppuun ja identtinen tulos, mikä on jo taululla. Niin. Noniin. Vähän semmonen, että vähän ylempää sehtaa, vähän pesää, ettei varmastikaan tuu neljä tai... Noniin, mut Mika nähdään Mika finaalissa. Huomenna en illalla. Usko, että tulee huomenna heittelemään mitään alkupeliä enää, että uskoisin, että hänet nähdään sitten illalla Stepuanissa. Siinä oli radalla 29, vähän erikoinen. Avauksen jälkeen ykkönen ja kasi pystyssä ja sitten ne jäi myös puomille sen hommiksi toisen heiton jälkeen. Toki ei nyt ehkä ollut maailman tärkein heitto hänelle. Se ehkä se kaveri ajattelee, että se on, tuo puomi kuitenkin menee, niin annetaan sille vähän töitäkin. Semmoinen yksi pelaajahan oli tuolla PBS, joka jätti ne kaikki keilat puomille sitten. Siinä sulakkeet palo sieltä laitteista. Ja... No vitsit sikseen, nyt katsotaan Oliverilla. Tarkkahan oli siis, eikö ollut? 82 tällä hetkellä. Ei, anteeksi, 92, 92 tuli nimenomaan. Taas se kääntyi tosta. Ja nyt tulikin taas sitten jo ihan kiva juttu. Ei se mun silmään noin pahalta, että se vaan luki radan 88, kovasti. Siitä ja tyhjä. Ei helvetti. Helvetti suikka. Niin. Ja niin kuin just mainitsit, että vaikka tää nyt ehkä reuna kääntyy, että se ei ole niin paha kuin joskus voisi olla, ei toi nyt ole se kuvio, minkä jättää, kun ehjä riittää. Ei, ja vielä mikä tuossa hänellä on tosi huonoa. Tuloslistalla on tällä hetkellä 76, 78, 81, 82, 83, 84, 85, 87, 87. Vaika hieno paikka, eli 188 päälle. Nythän jo joku 9 avauskin, se on 176 päälle. 9, 0, ei sillä 0, kyllä pitäisi pudota. Mutta, ei pitäisi. Mutta ehjä, niin sitten on saletti. 88 tosta, jos se tulee. Tämä on OK ehjällä. Voisin kyllä luvata finaalipaikan. Niin siinä on 81, 82, 83. Ja jos vaikka hukkaa 4 pistettä, niin se on vielä 84 ja sillähän mennään jo tonne siellä. Ei voi pudota siis. Mutta jännitystä, koska 32 on kaikki mahdollista. Se voidaan nyt todeta, koska tässä erässä ei tullut, kun Mika ja sitten vielä tämä Robin todennäköisesti finaalipaikka, eli vaan 2. Niin, jos niin siis sitten Oliver. Niin Oliver, niin tuossa se finaaliraja alkaa olemaan jotain 13, 68, 69, 73, niitä havinoissa. Juu. Ja jos viime vuonna se taisi ilmeisesti olla 13, 71, niin... Aika hyvin on päästy siihen samaan. Tosin tuo ja tonne, niin alhainen tulos, että tuossa voi aamulla sitten yhtäkkiä tullakin 6, 7, 8. Ja olisiko tuolla 16 joukko ollut viime vuonna joku 14-0 just? Sitä en muista. Että tämä on hyvin muistuttaa niin kuin sama tulostaso. Kertoo vaan kuin ne radat sieltä sen kertoo sen, kuin mihin sitten yleensä päädytään. Kyllä. No, puhuttiin noista radoista ja mistä kaikista tuloksista, niin Oliver oli käynyt tuota kaadun heittämässä.
Joo, me vähän siinä salaa heittelee, mutta hyvä hänelle. Pääsi finaaliin varmasti. Ysi paikko kaatoa tuossa 3-2, mikä piti olla vaikea. Joo, ja nyt pääsi varmasti finaaliin, että tällä heitolla ei ollut oikeasti väliä. Voittaa vielä erää, sillä pieni saama vielä kuule bye. Menee sillä 14. Kyllä. En tykkää hänen saumoista, mutta koskaan ei tiedä. Mutta menee kuitenkin. Sitten jos olisi mennyt 17, niin ei olisi saumoja, mutta siellä 14 ollessani on. Tämä on siis, jos hän ottaa tuosta. No siinä on 99 on 13, Luukas Väänänen. 7, Mikalle taisi tuolla 94, eli 7 tarvii Mikan voittaakseen. Joo, sitten muita ei ole eli sitten olisi niin kuin Oliver olisi 14 ja Mika 15. Kyllä. Ja näin se meni jo. Me kiitetään tällä herällä ja kohta tullaan varmaan jatkamaan sen 250 ekstra Mika-kisan kanssa. No niin, ainakin pieni tauko. Noin. Mä sain Pasin ja Oskun pois tuolta linjoilta ja tulin sitten kiusaa Mikaa tähän. Hyvä sarja. No, hyvä tulos tuli, ei voi kieltää. Että aika yllättävä itse asiassa. Eka sarja oli ihan hyvää keilaamista, yksi tupla ja ei lähelläkään muita, yhä vai kaksi muuta kaatoa siihen, että se oli aika puurtamista. Sitten mä katsoin seuraavan rataparilla, että siinä kaikki heittää reaktiipalloilla vähän keskemmältä. Ja ajattelin mennä kokeilemaan, että miten kaikki sai, tai moni saisi ison sarjan, että siinä täytyy olla jotain. Ja sain siihen 250, niin antoi vähän uskoa. Ja sitten tuli pari kolme hyvää sarjaa siinä peräkkäin. Ja viimeinen ratapari oli tosi hankala. Ja tietysti kun ei ole kuin kaksi palloa, niin vaihtoehdot on vähissä, että siltä täytyy yrittää keksiä jollain. Että harmi tietysti, kun ei olisi paljon tarvinnut heittää viimeiseen sarjaan, että olisi päässyt siitä ylempään kattiin, niin olisi vanha mies sanonut vähän lepää. Mutta me Oskun kanssa seurattiin itse asiassa kaksi ensimmäistä sarjaa aika tiiviiseenkin tahtiin ja sä olit siinä erittäin paljon meidän puheissa. Siitä oli selvästi löytynyt semmoinen flow siihen, että siellä ei ollut hirveästi kuin muutama paikka ja sen jälkeen kaatoo aika pitkälti kaikki ne vedot. Että joo, se kakkos-kolmos sarja varsinkin oli siitä. Itse asiassa niin neljä sarjaa keskellä oli kaikki aika hyvin meni kyllä. Ja pari arvausta osui oikein ja muutama huono heitto antoi vielä kaadon, niin se helpottaa paljon. Sitten toi viimeinen tuossa noin, niin se alkoi kaadolla, sitten sen jälkeen siihen tuli vähän jotain jatkukaadolla ja sitten tuli 70 siihen, niin missä kohtaa se lähtee tuntuu niin sanotusti pääkopossa? No, sen jälkeen se 70 ei, tai sanotaanko kakkosruutu, ekkosruutu kaato oli vähän vajaa, mä tiesin, että täytyy jotain muuttaa. Sitten menee seuraavalla radalla kokonaan ohi ykkösen, niin mielestäni heitin hyvä heiton. Niin sitten mä korjasin liikaa, sain onnen kaada, sitten mä tavallaan pelasin vähän liian suoraan, liian varmasti taskuja jäi 70. Et siinä vaiheessa rupesi olemaan sitten, että okei, älä nyt mokaa tätä. Että totta kai edelleen toivon, että saa siihen löytää jotain, että pääsisi siihen 16 joukkoon, mutta siinä kuitenkin oli semmoinen niin sanottu varma nakki, että ollaan finaalissa, mutta niin, no ei mikään keilo, mä oon nähnyt niin paljon, mikään ei ole varmaa ennen kuin se on varmaa, mutta totta kai se helpotti, kun oli niin, ettei tarvinnut heittää 190. Että siis musta pelaa ehkä vähän varmemmin, ettei tarvinnut, en lähtenyt kuitenkaan ottaa mitään isompia riskejä, ettei tuu lisää isoja tyhjiä, että sitten se olisi tullut vähän painetta varmaan enemmän. Et siinä vaiheessa olisi pitänyt ottaa isompaa riskiä ja yrittää päästä siihen 16 joukkoon, mutta tavallaan finaalipaikko on jo mulle melkein tämän kisan voitto. Me Heinilän kanssa tuossa juteltiin taustalta just siinä neljännen
ruudun kohdalla. Ja Sami sanoi, että 145 riittää vielä ihan hyvin finaaliin, mutta tuskallisen lähelle se meni sitten siihen. Lähelle ja jäähelle, joo. Kyllä mä saisin ihan hyvin itse. Vähän väkisin taskuun siinä sillä, että periaatteessa ei jää tulee. Se, niin kuin mä sanoin, että olisi pitänyt yrittää ehkä jotain isompaakin tulosta, mutta siihen kun olisi tullut pari kertaa 5 avaus, niin sit olisi tullut paineita vanhalle miehellekin. Nyt sitten se tiukin kysymys. Kumpi heittää 250 ekstra? Mä ajattelin, että mä otan kenkiä pois, niin Tonin täytyy löytää jotkut muut kengät. Klassista. Hienoa. Kiitoksia ja ei muuta kuin tsemiä. Joo, kiitos, kiitos. Ja näin kun on tultu selostaman puolelle takaisin, niin katsotaan nämä lopputulokset. Tosiaan Oliver Dahlgren oli erän paras 13.98 tuloksella ja Mika sitten 4 pistettä perässä siinä. Ja Erik Davoliolla oli vielä sitten finaalitulos tässä näin. Nyt ajetaan tämä erä alas ja sitten nyt sitten yritetään muistaa laittaa oikeasti livestriimi käyntiin saakka loppuun ja kaikki täpät oikeisiin paikkoihin, että saadaan kohta 250 ekstra radoille. Kiitoksia ja hyvää illan jatkoa.